Juha Kytö, NPDG-perustaja, moi. Halusin vaan muistuttaa heti tähän alkuun, jos sä pidät tästä kärkikortti-ohjelmasta, niin muista, että milloin tahansa sä voit suuntaa osoitteeseen www.leadcard.fi, ostaa katseluoikeuden ja katsoa koko kauden kerralla ilman mainoksia, mainoskatkoja ja samalla tukea sekä pelaajia että tätä tuotantoa ja mahdollistaa myös seuraavan kauden tekemisen. Tervetuloa mukaan seuraamaan kärkikorttia. Lauantai-aamu Big Housessa. Pelaajat ovat heränneet ja valmiita runsaaseen aamiaispöytään. Hei, hyvää huomenta. Nyt ollaan tultu aamupalalle. Aamupala on 8-9 ja täällä onkin konkarit Janne Hirsimäki ja meikäläinen hereillä jo. Janne tekikin puuroa siellä jo. Ja tosiaan aamupalaksi on puuroa. Sitten on aika perus tällaisia suomalaisia herkkuja. Meillä on leivän päälle paljon vihanneksia, kinkkua, juustoa, on erilaisia jogurtteja, kananmunia ja sitten parhaimpana niin banaaneja. Tilasin 100. Varmasti riittää banaanit, niin nyt näyttäisi riittävän. Ja sitten ruokajuomaksi on mehuja, erilaisia mehuja, kahvia. Näillä pärjää urheilija, pitkä päivä tulossa ja itse asiassa Jannen kanssa ollaan lähes muutaman tunnin päästä batlaamaan. Hei, mikä toi bagin tarina tuo pihalla, toi sementöity bagi? No se on Tuijan idea kanssa. Se on niinku mun vanha bagi ja sitten on niinku vaan koitettu tehdä tai tehty onko se joku historiallinen bagi, niinku, että sä oot voittanut sillä jonkun mestaruuden? Siinä on ihan kiekot on niinku ihan X-out-kiekkoja. Bagikin on varmaan joku X-out-kiekko tyyli. Ei oo mikään sellainen. Toi oli huono tarina. Nyt kerrot, että se on se sun bagi, millä sä voitit junioreet ja maailmanmestaruuden. Älä anna faktoin pilaa hyvä tarina. ei, joo. Silloin on voitettu kaikki kisat tähän mennessä. No niin, nyt kuulosti. Oliko tässä se verkkoikkumis? No, veljeni Niko, milläs toi Nikke voitetaan tänään? Frisbeegolfilla. No niin, hyvä. Mikä teidän ero tulee olemaan? 1 heitto, 1 piste. Ai mikä ero? Analysoi nyt vähän teidän pelityyliä. No mä heitän forea ehkä vähän enemmän kuin Nikke. Sitten Nikke kääntää kiekkoja yli. Kummalla on etu tuolla radalla? Kyllä tiedä. En mä oikein tiedä. Se on aika tekninen rata. Ei se niinku hyödy mistään erityisestä taidosta kukaan. Jos sä pelaat hyvin, niin se pärjää. Yleensä. Deep analysis. Stroke and distance ei vaan. Kyllä. On tuolla pari väylää, missä pitää vähän lantuttaa, mutta en se yhtään niin pitkään väylää, että sitäkään mitään huimaa etua olisi. Ei se kakkonen kanssa ole pitkä. Ei. 2 hyssää riittää. Hei, sä kakkosheitoinkin distance driverilla? Ei lähde FD3. Ja avauksen. Ei vaan lähde. Niin lähde, joo. Kyllä se voi kaattorinkin heittää. Niin kun se oli, me mitattiin siitä, missä mä olin, niin siitä oliko se 90 metriä siihen korille sen mun avauksen jälkeen. Mutta ei se nyt kauhean paha ole. Me tehdään silleen, että me pelataan Niken kanssa teet vastaan. Next level Bestia. Besti. Vedetäänkö se side betti bestinä siinä? Joo. Ryhmä vastaan ryhmä. Mut jos toinen Best score. Niin, siis se pitäis mennä sillä tyylin. Mutta eihän tos aina pelata välttis, jos väylä loppuu. No pelataan. Toiseen pakko pelata loppuun. Niin, mutta
jos tehdään niin, että pelataan loppuun. Niin. Kyllähän me saadaan pelata. Niin jommankumman pitää pelata se loppuun kuitenkin niin periaatteessa, niin. Ei toinen luovuta sitä. Niin, anna. Niin. Ykkönen on kyllä niinku, 1 ja 17 semmoset, mistä niinku Siinä voi tapahtua. Mutta muuten se on aika semmoista tasasta. Mut voi sielläkin striikkaa, että ottaa monta pirkkua putkeen ja sit taas ei helppoikaan pirkkuja. Voi saada aika monta pojoa, jos viekittää. No eikö taas siihen kutosenkin pöröön, niin kyllä sitä pisteen varmaan saa. Onko se kutonen se Antse, eikö se ole? Joo, se on siis fore tarkoitan. Niin se Antse. Eli fore. Heidätkö sä niinku ihan siitä Antsa-käpistä vai siitä suorasta käpistä päkkäri? Heitä niinku taivaalle Antse. Mä vedän kriplokilla Niin, siitä siis aukosta. se väylä, joo, se väylä. Onko se kutonen? On se vissiin kutonen, joo. Ja se mihin me heitetään sitä midaria. Joo. Niitä heitätte sieltä pitkältä vasemmalta. Joo. Mä vedän matalan foren, että se lähtee sit niinku no siinä on älytön se aukko, kunhan se vaan saa oikein mittaisena sit feidaamaan sinne. Kyllä se nyt kun siinä on tajunnut se väylä, niin on vähän niinku järkevämpi, mutta joskus on se vieläkin sellainen, että siinä niin usein osuu niihin oksiin. Niin, mutta sit kun sä kävelet siihen viereen, se on ihan jäätävän kokoinen. Niin, mutta se kulma, mistä sä tuut siihen, niin on niinku niin no, tuolta. pitäis mennä niinku Niin. tuolta sisään. Niin. Sit se rupee oleekin 100 metrin heitoksi aika vaikea. Mun pitäis käydä hakea nokkoa. Nokko? Himasta. Himasta asti. No soitaks mä taksi? Meneeks busseja tästä? Soitaks mä taksi, että pääset himaan? Jos sä pistit lähteä heittämään mua. Kuinka pitkä aamulenki sä kävit tänään jo? No mä kävin siellä Aninkaisessa tsekkaa niinku kaikki, et niinku ruohon kosteudet ja ilmanpaineet. Ja Missä korit oli? Missä korit on niinku greeneillä? Samat kuin muutettu? No oli vähän muutettu, et ykköselläkin se oli niinku siirretty sinne niinku vähän takavase. Siellä eilen oli vähän siihen etuoikealle, vähän helpompi. Niin se on se metsäbunkkerin vieressä. Niin, kyllä. Juu, siihen jos jää siihen metsäbunkkeriin, niin se on kyllä aika paha up and down. Next level shit. Next level dog shit. Mut nyt niinku oikee. Mä muistan silloin kun Schuster voitti viimeisen USDGC, niin silloin se hyvä kaveri oli sille kädinä. Joo, Nate. Juu, just se. Niin. Se kävi joka aamu niinku rada läpitte. Ja sit oli käynyt kattoo sieltä kaikki jotain. Kun oli vaikka satanut vettä, että joo, et missä on niinku, tiedätkö lätäköt ja tälle. Just. Älä heijä tohon, että tässä on märkää ja pistetään vauhtia. Niin. Mut silloin oli kyllä ollut joku sadekin. Se vaatis myös pelaajalta, että sä olisit sen verran tarkka sit ihan joka kohdassa. Niin. Kyllä. Tuisiko tosta niinku fribaan, että koripaikka vähän vaihtelisi per? Että greeni olisi isompi, niin voisi vähän vaihella paikkaa. Ihan ehdottomasti. Sitä mä en niinku välttämättä sanoa, että niinku tarvii just silleen, että mä en sano, että olisi joka rundille, mutta siis silleen, että voisi olla ihan hyvin niin esimerkiksi nytkin olisi niinku tässä tää kakkosväylä. Voisi olla kori tässä läheltä tai etuauttia. Sitten jos siellä olisi takana se metsä, niin se olisi sit lähempänä sitä, että jos sä vedät sit pitkäksi, niin sit se menisi sinne. Niin, mut siis Nokiallahan testattiin sitä silloin, tai sehän on ollut silloin yhdessä EOS 11. Siellä oli niinku niin on, siellä oli 2 koripaikkaa, joo. Jollain 6-7 väylällä. Joo. Niin se olisi niinku selkeä, että niinku mitähän voisi olla niinku jos miettii jotain muita kenttiä. Se olisi kyllä oikein nähty, mutta onko Shellefteä? mietitään sitten. Ei oikein. Niillä on vaan aivan 60 väylää. Se alue korin luona. Se on vähän erilaisia. Mut silleen niinku miettii vaikka jotain. No USDGCssäkin niin se on mun mielestä tosi hyvä, että siellä siirretään, koska sitten ne väylät pelaa ihan eri tavalla. Niin USDGC. Se on se 13 väylä, se mihin Loko veti se hola. Mut kyllä kun miettii vaikka tätä laustettakin, niin kyllähän siellä saisi aika makeita tavallaan. Kun sielläkin on niinku pinnan muotoja, niin sit voisi olla vaikka vähän jossain rinteen reunalla ja
Ja niinku tälleen. Toi muuten oli hyvä juttu, kävi tossa. Mä olin kerkään junnojen kanssa oli heittää jossain. Sitten ne puhu siitä, että ne näki YouTubesta semmoisen videon, missä... me käytiin heittää toi Oittaan se 9-väyläinen. Niin nettileissä. Joo, niin mä heitin melkein skipillä holari. Joo. Ja sit nää junnut oli siinä, että ei vitsi melkein albatrossi. Sitten Sitten mentiin eteenpäin, sitten toisaalta tuli sellaista, että sanoit, oi taas melkein albatrossi. Mikä on niinku albatrossi? Niin sanoit, no kun tulee näin. Ja me nähtiin yksi sellainen video, se tyyppi heitti niinku tällainen näin ja se oli albatrossi. Niin lokastra. Niin, ai vitsi. Siinä sekunnissa taju... Lokaston heittoon albatrossi. Jep. Ja siis just siinä tajusin sen, että kuinka niinku laaja katsojakunta siellä, että ei ne ymmärrä edes termejä, että mitä tarkoittaa albatrossi. Sitten mä selitin niille, että ei kun se oli par 5 ja sitten se heitti toisen. Hän luulee, että se on albatrossi, kun menee näin. Kaikki vaan hehkotti sitä. Mut lintu, kato, skipin lintu sisään. Niin. Tulee Mut ne oli siis niinku, olis ne 7-9V kato kaverit. Ei ne tiennyt golfista sen enempää. Next level. Joo. Tiedät. Nyt ne tietää, mutta sit selostajatkin vois niinku joskus ottaa tommosen huomioon. Sen niinku kaikki ei välttämättä tiedä kaikkia tervejä. Se ei nyt ihan kaikki voi piirtää. Kiitos. Se on itse asiassa, selostaminen on itse asiassa aika niinku lopullinen aika vaikea. Tai siis silleen, jotta saat kuitenkin sellainen viihdyttää, mut sit sä kuitenkin niinku puhut sillä oikealla, niinku että se on niinku selvakielellä. Se ei voi olla liikaa niinku. Osaa valittaa, kun käyttää jotain layup-sanaa tai jotain tämmöistä. Sweeping haiser. Yritäpä keksiä sweeping haiser jotain suomenkielistä niinku termiä silleen niinku. Hyssestä vähän nousee heittöä suoraan. Liitevä hysse. Toi oli insinööriselitys. No niin. Liitevä hysse. Ilpohysse. No niin. Pitkä loiva hysäri, mutta ei. Ei, mut kun se ei oo sama. Ei se oo sweep. No, niin. Albert, join us. Pitkä loiva hysse, niin se ei oo kuitenkaan mun mielestä sweeping haiser. Miten Niko Rättyä suomennetaan sweeping haiser silleen, että se olisi niinku, jos mä olisin nyt ekan kerran käynyt heittää frisbee-golfia ja se sanoisi, haluaisit selittää mulle sweeping haiser. Mä sanoisin vaan, että sweeppaava haiser. Koska swipe. Vaikka Tinderissä se swipaa. Okei. Sitten sekin on ihan suomen kielen sana. Mut se ei oo suomen kielen sana, vaan se on niinku... Eihän sä kuvaa sitä heittoa mitenkään. No kyllä sä tiedät, että joku sweepaa, niin se menee vähän silleen... Mut siis se feidaa vaan. No, ei. Miksei se ole? No koska se on eri heitto. Miksei se loiva hysäri? Mulla voisi olla loivahyssi. Loivasti vasemmalle tarttava frisbee-suoritus. Loiva haiser. Liitevä hyssi. Miksi me keksitään hyseerille joku oma? Liitava haiser. Se voisi olla kaikista paras. Mikäs sitten haiser? Anaa. Missä on moukku? Liitoton haiser. Niin. Moukku voisi olla hyssi. Pelkkä moukku. Liitävä moukku. Hyssin moukku. Mutta kun Antsan moukkukin voi olla. Mun muistin sitten vielä kainalohysset sun muut vielä siellä päällä. Eikö niin oo? Meikä kainalohysset. Moukku on se, että mitä voimakkaampi se on se niinku kulma ja heiton linja, sitä enemmän se on moukku. Jos sanoo kunnon moukun jollekin Antsalle, Mut kyllä putki voi moukku. joo, okei. Se rekputtaa kaikki pienellä lantun moukulla. Okei. Lampun paska. Näin löi kello jo 10. Ja ensimmäisen ryhmän on aika siirtyä Aninkaisen frisbeegolf-radalle ja aloittaa kärkikortin ensimmäiset kamppailut. No niin, tervetuloa tänne Turun Luolavuoreen Aninkaisten frisbeegolf-radalla. Täällä on alkamassa toi Lead Cardin ensimmäinen quarterfinal. Eli onko se puolivälierä? Neljännes välierä.
ensimmäinen kierros alkaa tossa noin vähän ajan päästä ja täällä pelaajat lämmittelee jo fysioterapeuttiensa kanssa ja loput pelaajista onkin tuolla rangen puolella heittelemässä. Niklas Santtila ekana tiillä. Niklas lähtee avaamaan tätä haastavaa par vitosta. Keskellä väylää vähän aikainen puuosuma. Ja Nikolla jää pahasti käteen toi kiekko, osuu heti oikein puolelle puihin ja pomppaa vasemmalle reunaan. Tosi haastavan paikkaa. Ja Jonne avaa sitten toisen parin ja ensimmäisenä hyvän näköinen heitto. Aika keskelle väylää näyttää jäävä. Seppo Paju lähtee avaamaan vähän väylää oikeaan reunaan. Joutuu ehkä leijappaamaan väylälle. Tosta on vähän hankala ehkä ruveta kikkailemaan, että katsotaan mitä Seppo lähtee tosta rakentaa. Niko joutuu jatkaa tästä noin 30 metrin päästä tiistä. Väylän vasemmasta reunasta tosi haastavan näköinen paikka siinä. Yllättävän hyvä lopputulos. Vaikeasta paikasta joutui Niko heittää. Niko edelleen heittovuorossa ja kolmas heitto lähtee tästä aika sweet spotin tuntumasta ja todella hyvä tonne aukeelle. Vielä ihan baariin pystyy pelaamaan. Ehdottomasti. Todella hyvä heitto. Ja Niklaksen avaus jäi vähän ton nurkan taakse. Joutuu heittää putterin tuohon keskelle väylään, että pääsee sitten jatkamaan. Fiksu peli. Seppo tyytyy myös leijappaamaan väylälle, koska on vähän tuossa oikeassa reunassa, niin ei tosta oikein viitti lähteä heittää kovaa, koska siinä voi käydä vähän huonosti. Kyllä, ja siinä vaiheessa sitten ollaankin ongelmissa. Janne lähtee tästä luultavasti hakemaan tonne aukolle asti. On hieno heitto. Aivan loistava ylikääntävä oikean käden rystyheitto tonne. Tässä reikäpelimuodossa pitää vähän koko ajan seurata, mitä vastustaja tekee, että sen mukaan vähän lähtee hyökkäämään. Tämä ykkösväylä tulee luultavasti pelaamaan yhtenä haastavimpana väylään tältä Aninkaisten layoutista, koska myös Pro Tourissa tämä pelasi lähestulkoon vaikeampana ja nyt tää on vielä pidennetty 50 metrillä, niin ei ole mikään helppo väylä. Niklas pääsee heittämään tästä oikean käden rystyheitolta. On se hyserheiton tonne
ihan paaritonteille. Sepolta nähtiin siinä loistava varmaan 130 metrin liitävä hyserheitto tonne noin, ja sieltä pääsee sitten pelaamaan korille tuommoista 70 metrin lähäriä varmaan. Tiedättekö mitä ukot? Aika on tullut. Ei tässä muu auta. 20 astetta lämmin. Tänään on kelin puolesta vissiin ihan hyvät ennustukset, että tulee olemaan noin 20 astetta varmaan lämmintä ja aurinko tulee parottamaan koko päivän, vaikka nyt ollaan jo melkein lokakuussa. Juuri oli sanomassa, että hyvin perinteinen tämmönen syyskuinen sää täällä Turussa. Siinä lähtee Niko selvästi hakemaan jo korille asti. Varmaan tosta on noin 135 metrin heitto oli jäljellä, mutta vähän tonne oikeaan reunaan ei ole ihan putti paikoilla kyllä vielä. Tämä väylä pelasi tuossa reenikiässillä 4,75 heittoa keskiarvolla. Tää on par 5, eli vähän on päästy alle silti, vaikka vaikea väylä onkin. Feidi. Tulee. Ja Jannenkin heitto painaa tuonne samoihin puihin, minne tuo Nikonkin heitto, mikä nähtiin tuossa edellisenä. Se voi olla, toi tuuli pääsee vähän vaikuttamaan tuohon kiekon lentoon ja se vähän puskee sitä tonne oikealle. Vähän kääntää yli liikaa nuo kiekot jopa tässä tuulessa. Se voi olla. Niklas on täällä väylän vasassa reunassa kallioiden päällä ja täältä on aika hyvä jatkaa kyllä. Sieltä lähtee loistoon näköinen heitto tuohon ihan ringin tuntumaan. Sepon lähestymisheitto oli myös päätynyt tänne vasempaan reunaan. Sieltä joutuu pelattamasta A2 kämmen heittoa ja sekin vähän feidaa ajoissa tonne oikealle. Aika pitkälle putti paikalle. Siellä on nyt 3 pelaajaa. Nyt nämä on todennäköisesti puttiskabat. Kyllä. Saa nähdä, lähteekö kaikki yrittämään tätä puttia. Sepolla paariputti, matkaa noin 20 metriä. Todella pahan näköinen toi greeni, että jos siitä menee yli, niin se on todella kaukana. Sieltä lähtee kyllä yrittämään. Ja todella pitkälle menee varmaan tonne 15 metriin. Ja Jannella on tässä helppo työ nyt laittaa kori alle, ottaa siitä ensimmäinen päänahka. Kyllä. Sepon oli käytännössä pakko yrittää koska Janne oli saamassa varman paarin tästä vähintäänkin. Nikolla nyt ei ole ihan pakko, koska tässä on molemmat nyt, Niklas ja Niko on paariputilla ja ei ihan hirveän lähellä kuitenkaan. Tai Niklas saattaa itse asiassa olla tuossa 10 ringissä. Lähtee Nikokin yrittämään, että toi tuuli pääsee kiekko alle taas siinäkin ja se lentää aika pitkälle pusikkoon. Janne luultavasti leijappaa tämän korjalle ja voittaa Sepolta ensimmäisen väylän. Sitten tullaan Niklas Santtilan puttiin, mikä on... Ei ole Niklaksellakaan nyt kyllä ihan helppo putti ottaa huomioon ton tuuleen. Tai jos Niklas tän missaa ja jää tuohon korin juureen, niin se tarkoittaa sitä, että Nikon pitäisi tuolta
tuolta ihan pohjalta tuolta mettästä laittaa sisään, mikä näyttää käytännössä mahdottomalta paikalta. Jos Niko tuolta jotenkin saa tajuttu tuon korin, niin voi vielä väylä päättää tasan, mutta Nikola joutuu leijappaamaan siihen. Ja Niklas pelaa fiksusti. Niklas Santtila leijappaa myös ja voittaa ensimmäisen väylän Niko Rättyältä. Tässä nähdään näköjään heti nähdään eroja. Tämä eka väylä on tietysti yksi haastavimmista, niin oli vähän odotettukin, että tässä nähdään eroja. Kyllä, mutta siinä on myös pelaajalla mahdollisuus lähteä hyökkäämään tuohon ykkösväylään juuri sen takia, koska väylä on haastava. Joo, eli Niko Rättyä hävii siinä Niklas Santtilalle heti ensimmäisen väylän ja myös Janne Hirsimäki voittaa Seppo Pajulta yhden väylän tässä. Oli vähän odotettukin, koska on yksi haastavimmista väylistä, että siinä voi sattua ja tapahtua heti eroja. Tällä toisella väylällä varmaan kaikki lähtee ihan birdiä pelaamaan, että jokaisella käsi riittää kuitenkin tonne 2 heitolla, niin oikein puolen autti saattaa olla pelissä tuossa lähestymisheitossa. Toivotaan, ettei sinne nyt ketään heitä. Niklakselta lähtee hyvin varma hyssy tuohon keskelle väylää. Pikkusen kutittelee siinä oikein puolen autin reunaa, mutta ei mitään hätää. Niko lähtee tässä rykäsemään vielä vähän kovempaa. Nyt toivotaan kyllä iso fadeä ja skippiä sieltä. Kyllä ei ole totta. Osuu OP-tikkuun ja luultavasti jää autteen. Janne Hirsimäki pelaa varmaan hyssejä tuohon väylälle. Tällä väylällä nähdään oikeastaan samankaltaisia avauksia jokaiselta. Ja Sepolta nähdään hyvin samantyylinen heitto kuin muitakin pelaajilta. Tällä väylällä ehkä on kovat skipit ottaa kyllä maasta, mutta jää ihan pelialueelle. Tällä väylällä ehkä tärkeää on päästä pidemmälle kuin toi sinun vastustaja, koska sit sä pääset näkemään, miten vastustaja lähestyy. Jos se menee vaikka auttiin, niin pystyy safetaamaan aika hyvin nelosen tosta. Kyllä. Niin. Sitten katsotaan. On vai? Okei, no mukava homma. Kiitos. Eli on sisällä. Se vähän käänsi yli, joo. Sanotaan näin, että aika hyvä, että jäi sisään. Tuo oli todella pitkä drive Nikolta. Varmaan tommonen 160 drive. Se on megalanttu, niin siinä se menee. Siinä vähän outdrivattiin muita pelaajia. Niin sanotusti nokitettiin. Kuulemma lanttulaatikkoa kuulemma nautettu aamupalaksi. Janne Hirsimäki lähtee lähestymään kämmenellä. Aika hyvän näköinen. Meneekö jopa koriin? Oi. Sinne jää noin 5 metriin. Olipa melkoinen heitto. Seuraavaksi heittovuoroon siirtyy Seppo Paju ja Janne Hirsimäki tässä antoi pienen paineen ja laittoi tuohon 5 metriin ihan käytännössä nostolle. Seponkin pitäisi vastaavainen suoritus tehdä. Seppo lähtee isolla oikean käden rystyheitolla. Aika hyvän näköinen. Siihen jää vähän pidempi putti, noin 10 metrin putti. Tää väylä pelasi tuossa reenikiässillä puoliheittoa alle paarin, eli kyllä tässä pelaajat haluaa ton birdin ottaa. Niklakskin lähtee painamaan tuommoista oikean käden rystyheittoa. Ja alarautaan kilahtaa. Mutta ottaa aika pitkät trollit siitä taaksepäin. Aika nätti heitto oli kyllä. Olipa hieno heitto. Niko Rättyä tossa otti aika hyvän edun tähän kakkosväylän avauksella. Varmaan 30 metriä pidemmän avauksen kuin Niklas, mutta Niklas näyttää, että hän on kova lähipelaaja.
Nikolla ei ole kyllä tässä paljon matkaa jäljellä, mutta kuitenkin tämä autti tulee tässä pienestä peliä, että ei mikään aivan no-brainer. Niko lähtee tässä lähestymään senseillä. Se on Nikolle todella luottokiekko ja pistää sen tuohon bullseye-hittiin. Todella varmaa suorittamista kakkosväylällä. Sepolo tommonen 10 metrin puttiin valitettavasti tuohon alarautaan kolisee. Ja Niklas näitä harvoin missaa. noin 9 metrin putti Nikke nostolla keskelle pönttöä. Ja se oli tärkeä putti. Siinä oli Niko kuitenkin sen verran lähellä, että toi rupeaa olemaan niinku kohtuu helppo laittaa jo sisään. Hyvä putti Nikeltä. Niko nostelee siitä 5 metrin päästä koriin ja tällä väylällä ei tule tähän parivaljakkoon mitään muutoksia, että tasoihin menee. Ja Janne voittaa Sepolta ja toisen väylän putkeen. Osana monipuolista frisbeegolfin fysiikkaharjoittelua käytän apunani fysiikin tietotaitoa. Joten jos sä haluat treenata niin kuin ammattilainen, tsekkaa verkkokurssit osoitteesta powergrip.fi. Let's go! Juha taas tässä, moi! Muistutuksena www.leadcard.fi. Sieltä voit ostaa katseluoikeuden, jolla voit katsoa vaikka koko kauden kerralla ilman mitään mainoskatkoja ja samalla tuet sekä pelaajia että tätä meidän tuotantoa ja mahdollistat seuraavan kauden tekemisen. www.leadcard.fi. Kahden ensimmäisen väylän jälkeen Janne johtaa nyt 2 tätä ja toi Niklaksen ja Niko parivaljakko, niin Niklas johtaa 1, että äsken pelattiin tasan toi väylä. Kolmosväylälle lähdetään. Niklas Santtila avaa sieltä liitävän hyserheiton. Tää pelaa oikeasti noin 135 metrisellä väylällä. Vähän matala, mutta ihan ok. Mittasin oikein. Lamppua löytyy. Niko lähtee hakemaan samankaltaista linjaa ja aika hyvin se tulee tuolta skippejä vähän odotellaan ja hyvät pomput sieltä. Näköinen. Siinä oli tarpeeksi korkea heitto, että sä saa tuota skippiä annettua tarpeeksi. Janne lähtee vähän tämmöisen suoremmalla linjalla ja tosi hyvän näköinen, jopa Eisranin poikainen tässä. Meneekö nyt voi olla, että pomppii auttiin kyllä tuo
Se on siinä ja siinä taas. Seppo lähtee vähän isommalla hyserheitolla ja aika hyvän näköinen on. Se ei oikein skippailut, mutta jäi kyllä peliin, että jos Janne Hirsimäki nyt avasi tässä auttiin, niin siinä on Sepolla mahdollisuus voittaa tämä väylä. Ehdottomasti. Yllättävän hyvin pelaajat otti tämän tuulen huomioon. Aika vahva oloinen vastatuuli tässä oli, mutta silti oli vakat kiekot kädessä ja saatiin tonne korille. Joo, ei ne turhaa ammattimiehiä oo. Nyt tähän väliin. Ja nämä avaus heitti painua auttiin, mutta on kuitenkin sen verran lähellä koria, että tästä on aika varma par save. Tämä on tuttu puttipaikka Sepolle. Tässä se ratkaisi tuon Pro Tourin osakilpailun voiton tänä kautena. Hieman taas jää putti matalaksi. Vähän varovainen yritys oli siinä, mutta eiköhän se Sepon puttipelikin lämpeä pian. Niklakselta todella tärkeä putti, että tämä väylä menee tasan Nikon kanssa, koska Niko on tossa ihan korin juuressa. Hyvin samanlainen tilanne kuin viime väylällä. Niklas on kyllä todella vahva puttaaja. Hän harvoin tosta ringistä missailee. Viimeksi 16. Huhujen mukaan Niklas Santteesi viimeksi 2 viikkoa sitten tuolla, vai onko sitä jo reilu 2 viikkoa, Nokia Openissa on yksi missannut putin ringistä, niin hän kertoo vähän kaverista, että tosi kylmäpäinen puttaaja. Edellinen väylä päättyi molemmilta pareilta tasan. Nyt lähdetään sitten nelosväylän kimppuun. Tätä harjoituskiesellä jo puhuttiin, että saattaa olla vähän semmoinen bonus birdie. Ootko Tomi samaa mieltä? Kyllä, ehdottomasti tämä pelasi vaikeampana väylänä harjoituskierroksella. 1,25 yli paarin. Lähdetään katsomaan, miten pelaajat suoriutuu. Niklas lähtee pelaamaan väylää pitkin, todella hyvän näköinen, mutta aijaa osuu viimeisiin oksiin siinä ja jää tohon puoleen väliin väylää, mutta ihan paaripaikoilla. Mihin se jäi? Niko lähtee DD3 pelaamaan kastasta keskeltä. Nyt on aivan mieletön heitto. Wow. Aplodia rinkiin tommonen 135 ylämäkeen. Jannella ehkä vähän lipsahtaa liian aikaisin kädestä tää kiekko ja jää tuohon vasempaan reunaan puolen väliin väylään, mutta ihan paaripaikoilla sekin. Ehdottomasti. Seppo lähtee luultavasti pelaamaan tuolta yli. Seppo lähtee tämmöisellä ylikentällä flex-heitolla tuolta yli ja katsotaan, jos se saa feidaisi vielä tuonne korille päin. Huhhuh. Aivan uskomaton heitto Sepolta. Mitä täällä tapahtuu? Mitä täällä tapahtuu? Eli kuuleman mukaan Seppo heitti jopa niin pitkälle, että meni taka-auttiin, eli valitettavasti se vaatii joku noin 160 heiton ylämäkeen, mutta silloin kun kaikki merkit osuu kohdalle, niin saattaa lentää kyllä aika pitkälle tuo kiekko. Siinä oli kyllä nähtiin uskomaton heitto Seppo Pajulta. Siinä Janne miettii käden Teemu Nissisen kanssa, että minkälaista heittoa tästä lähdetään nyt heittää. Tässä saisi hyötyä pitkistä jaloista. Pohkeista ei välttämättä niinkään paljon saa tätä pituutta revitty, mutta... Ja nyt soi kirkon kellot. Ainakin olisi kannattanut keskittyä siihen pohkeiden pituuteen kasvattamiseen eikä siihen leveyteen. Siitä lähtee Janne Hirsimäki heittää tommoista kämmen neppiä tonne. Vähän noin feidaa liian aikaisin tonne oikealle. Jää tommonen 10 putti vielä.
Ottaa huomioon, että Seppo on takahautissa. Jännäksi menee. Niklas Santtila pelaa tällä hänen tutulla turvallisella Gatorilla. Se on siinä 5 metrin putilla. Hyvä heitto, Niklas. Seppo avaa tämän kiinteän par 4 korin taakse noin 12 metriä vielä yli siitä, joten aika naurettavan pitkä heitto kyseessä. Siinä oli pitkä putti. Seppo joutuu laittamaan tuolta korista noin 20 metriä pitkänä, niin joutuu laittamaan tohon korin alle vaan ja tyytymään bogiin. Kyllä tuohon yhtään voimaa. Jannella siinä todella haastaa puttipaikka. Oksat ja kaikki tiellä. Kaikki muutkin siellä. Ei saa millään tavalla voimaa siihen tarpeeksi saada tuonne korille asti, joten joutuu tyytymään bogiin. Ja tässä Seppo ja Janne pelaa tasan tämän väylän. Hyvä putti Nikolta. Ja myös Niklas Niko pari osalta väylä päättyy tasan. Eikö ollutkin näin? Joo. Seppo ja Janne sitä käyvät siivoilemassa bogit pois. Ei mitään, seuraavaa väylää kohti. Joo. No niin, ja väylä 4. Ei tullut oikeastaan mitään eroja, että molemmat pelasi tasan. Ja siinä nähtiin väylän haastavuus, kun Seppo ja Janne pelasi bogin molemmat tuosta. Että ei se mikään helppo par 3 ole. Niklas lähtee siinä kämmenellä heittämään ja aika hyvä heitto varmaan sinne ihan korin tuntumalle. Tää vitosväylä on aika rutiini kämmenheitto näille meidän pelaajille. Niko lähtee sinne vähän hitaammalla MD5, todella hyvän näköinen. Ja melkein jopa koriin asti menee. Sinne ringin tuntumaan ihan birdie-paikoilla. Janne lähtee myös lähestymiskiekolla heittämään kämmentä. Tosi hyvin menee sinne. Kyllä, hieno heitto Janne. Seppo lähti sinne vähän nopeammalla kiekolla, että valitettavasti osui tuohon väylän vasempaan reunaan ensimmäisiin oksiin. Ja jää tonne noin aika pitkälle lähestymiselle. Kyllä siinä ja ottaa huomioon sen, että Janne painoi tuohon korin alle, niin tässä joutuu Seppo painaa ihan hommia. Luultavasti Seppo tässä lähtee nyt hakemaan korin, koska Janne on tossa ihan korin juuressa. Niin katsotaan mitä saadaan tästä. Saadaanko katsojille vähän... Oi. Nyt se on aika hyvä runi. Ei todellakaan huono runi. Nikke siivoo birdin sieltä pois. Samoin tekee Niko. Helpon näköiksi nämä pojat saada väylän näyttämään. Helppohan tämä onkin. Helppoa. Joo, äskeisen väylän Niklas Niko pelasivat tasan hienoilla heitoilla ja Janne
otti siitä yhden väylävoiton Seppoa vastaan. Niklas Sekan tiille lähtee ylikääntää rystyheitto, heittää Essensellä. Se on todella alivakaa väylädriver ja tosi hieno heitto. Tää on aivan loistava. Meni ihan varmaan 5 metrin rinkiin. Niko lähtee vähän hitaammalla kiekolla, on tosi hyvän näköinen linja on siinäkin. Jos se nyt osu mihinkään, kyllä se sieltä hipsua ottaa niin kuin lähestulkoon jokainen heitto tällä väylällä. Ikinä mene läpi vaikka. Hyvä korjattu tää tiimi. Siinä Niko sanoikin, että en tosta ikinä läpi mene. Se pitää aika paikkaansa kyllä. Janne lähtee pelaamaan tämmöstä matalaa kämmenheittoa tuolla griplock-kiekolla. Uutuus. Sekin ottaa hipsuja ja jää tohon 20 ulkopuolelle. Sepolla on tässä nyt paikka laittaa tonne korille ja tosi hyvän näköinen Antsa lähtee lähestymiskiekolla. Sekin ottaa hipsua, mutta siihen about 15 metriin. Hyvin samoissa Jannen kanssa, ehkä hieman lähempänä. Jannella on tämmönen 20. Lähtee vähän antaa pientä runia, mutta ei ihan koriin jää kyllä tämä. Nikola sellainen 20 ylämäki putti, mutta vähän vasurista ohi. Näitä Nikon 20 spiniputteja kutsutaan profeettana. Sepolla tommonen 12 metrinen. Steppiputti lähtee ja ei jää sekään koriin. Nyt on Sepolla vähän toi putti ei oikein nyt osu. Kolisee kyllä laitteeseen koko ajan, mutta se ei nyt riitä. Olipa hieno putti Niklakselta. Hieman hankalasta asennosta joutui polvelta puttaamaan. Vahvana puttaajana sekin menee sisään. Ja Niklas ottaa tosta väylävoiton tuolla putilla. Ja Janne ja Seppo pelaavat tämän kyseisen väylän tasaan. Kutosväylä. Siinä Niklas Anttila ottaa 1 pisteen Nikolta ja Janne ja Seppo pelaa tasan ton väylän. Eli nyt on 6 väylää pelattu ja Janne johtaa 3 jo Seppoa ja Niklas Anttila johtaa Niko Rättyä 2. Että tässä on tapahtunut heti ekassa 6 väylässä tosi paljon. Niklas Anttila todella hyvä avaus tonne aivan keskelle väylää ja todella pitkällekin meni, että tekee lähestymisen paljon helpommaksi. Nikolla lähtee vähän leveänä ja toivookin sinne vähän tuuria ja sitä myös saa. Ja sinne se taitaa mennä aika sweet spotin nurkille. Aika pieneen kolo osuu tuossa puussa, että nyt kävi kyllä Nikolla tosi hyvä tuuri. Ja Annelta todella hyvän näköinen heitto. On hyvin samalla paikalla kuin Niklas. Todella varmaa suorittamista nähty tänään Jannelta. Seppo lähtee tosi tommosella korkealla
Kova kätisenä heitteenä. Aika hieno heiton painaa tonne sweet spottiin. Tästä lähtee nyt Niklas Santtila lähestymään. Ekana joutuu heittämään vähän tommosen Anheuser-kulman lähestymiskiekon, että vähän jää tohon vasemman reunan poihin ja pitkälle putille. Tässä lähtee nyt Janne Hirsimäki valmistautumaan seuraavaan heittoon. Vähän ehkä liiankin pitkällä tosta väylästä, että siinä on toi tupla mando nyt, mikä pitäisi suorittaa tosta välistä. Ja on jo sen verran tiukka kulma, että joutuu heittämään kämmen heittoa todennäköisesti. saa nähdä, lähteekö Janne pelaamaan tästä ihan nelosta vaan. Se on ehkä vähän tommonen 3,5 suorite, eli koittaa päästä vähän pitkälle koitolle tonne, mutta ei ihan hae kuitenkaan korin juureen asti. Kyllä. Sepolla on tässä vähän parempi paikka lähestyä. Ihan noin muutaman metrin päällä vasemmaa, että joutuu kuitenkin kämmenellä heittämään tommosen pienen flexin tonne. Lähtee todella hyvän näköinen. Ai että ja osuu. Niko tässä vähän vasemmassa reunassa, mutta kaivaa sieltä päkistä kuluneen taktikin, jota hän kyllä osaa heittää. Olisi Nikolle aika tärkeä heitto tämä. Siinä on mahdollisuus nyt saada yksi piste takaisinpäin. Niklas Santti on tuolla sen verran pitkällä putilla, että vähän lähtee matalana. Liukuu sinne, sekin liukuu tuonne todella pitkälle putille, mutta siinäkin pääsee koettamaan. Nyt nähdään aikamoista puttikisaa taas. Täällä on kaikki pelaajat nyt vähän pidemmällä putilla. Eka OCP tälle päivään. Eka OCP tälle päivään. Collins. Niklas pääsee aloittamaan meidän pitkät putit. Ei ole helppo asento kyllä Niklaksellakaan nyt lähteä suorittamaan. Joutuu polvelta puttaamaan tuommoista 20 puttia, niin ei tää ei ole ihan mikään gimi enää edes Niklas Santtilalle. Antaa kuitenkin ihan hyvän runin siihen. Se jää muutamaan metriin, että Niko voi lähteä yrittämään. Nikokin lähtee tossa yrittämään kyllä puttia sisään. Siinä on tommonen 18 metriä, mutta oli vähän liian pitkä putti Nikolle. Jannella tommonen kans 17-18 metrin putti vielä jäljellä ja Seppo on tuolla 8 metrissä, joten aika tärkeä putti. Vähän vasemmalta ohi, siinä on ihan hyvä runi kyllä. Nyt olisi Sepolla mahdollisuus saada yksi piste takaisin tästä. Ja kyllä, sieltä Seppo ottaa yhden takaisin. Äärettömän tärkeä putti Sepolle, että pääsee nyt tähän peliin mukaan. Pelin kannaltakin todella tärkeää, että tasoittuu vähän tuo, niin pysyy vähän jännitys mukana.
Nikolta hieno varmahko suoritus. Samoin Niklakselta. Ja Janne ei tarvitsekaan pelata enää väylää loppuun. No niin, ollaan nyt pelattu 7 väylää ja Seppo sai tästä nyt 1 pisteen takaisin, 3-1 asema. Tai oikeastaan enää kaksi heittoeroa. Mitkä fiilikset? No heti kyllä paljon paremmat kieltämättä. Että ei vaan päässyt oikein paikoille. Että oli pari kertaa siinä niin just ringin yli ja sitten kakkosväylällä oli just ringissä. Että ei vaan päässyt ihan älyttömän hyvillä paikoilla. Putit ei uponnut. Niin nyt tuli tosta hyvä fiilis. Sai hyvän smoothin putin sisään. Jes, ei mitään toivota. Tästä lähtee pelit käyntiin kunnolla. Niklas Santtila ekana tiillä ja lähtee pelaamaan tätä suosittua oikeankäyden hyserheittoa tuolta oikealta. Ja ehkä vähän vajaana korissa. Tossa on todella vaikea toi green, niin tosi paha pistää noita pitkiä putteja, kun jää helpot palariputit. Tässä on nyt Nikolla mahdollisuus pistää vähän tonne lähemmäs ja todella hyvin lähteekin. Nikolla on kuitenkin poweria sen verran, että siitä hyötyy tämmöisissä väylissä. Siinä on nyt ehkä Nikolla mahdollisuus ottaa tästä 1 piste. Seppo lähtee samanlaista heittoa kuin 2 edellistäkin lähtee hyvän näköisesti. Todella hyvän näköinen heitto sinne. Sepolla on kyllä hyötyä tosta kovasta kädestä näillä väylillä. Seppo otti tosiaan äskeisellä väylällä ensimmäisen pisteen. Liikkepeli lähtee nyt tästä rullaamaan. Janne lähtee hakemaan suoraan koria kohti. On hyvän näköinen. Veikkaan, että Janne lähti tässä vähän aggressiivisempaa heittoa jopa hakemaan, koska näki, että Seppo heitti todella lähelle tuon. Niklaksella siinä 10 metrin putti tässä pienessä tuulessa ja eipä tuota paljon ongelmia tälle nuorelle kylmäpäiselle kaverille, laittaa sen ihan keskelle. Ei paljon päätä paina. Tuossa nyt Jannen aggressiivinen peli oli näköjään todella järkevä. Hän pääsi ihan korjalle ja Seppo joutuu nyt 10 ulkopuolelta kyllä yrittämään tätä puttia. Sieltä lähteekin ja todella nätti putti. Alkaa Sepon kone pikkuhiljaa käynnistymään ja putitkin alkaa napsumaan sisään. Siinä Nikolla, oi, Nikolla semmoinen 9 metrin ylämäki putti ja oli todella tärkeä putti, koska Niklas Santtila oli jo laittanut tosta 10 hujakoilta puttinsa sisään, niin menee väylä tasan nyt molemmilla pareilla. Kyllä. Nyt on pojat ruvennut lämpenemään. Ja nyt ruvetaan näkemään sitä aggressiivisuutta, mitä vähän kaivattiinkin jo tuossa alussa. Oi, ja Niklas Santtila missaa tuon Mandoportin yläkautta. Aika. Niklas joutuu heittää riittiin heiton. Niko heittää kämmenellä, hyvän näköinen heitto. Vähän ottaa vasemman puolen puskiin, mutta pitäisi olla putilla. Ottaa huomioon, että Niklas heitti vielä riitiin heiton.
Seppo lähtee pelaamaan kämmenheittoa, tosta flexia, todella hyvän näköinen, ottaa vielä feidit tonne korille päin ja luulisi olevan kyllä 10 ringissä. Onnea! Janne lähtee tätä rystyheittoa ja se vähän flippaa, ehkä liikaa, mutta se on kyllä ihan hyvä. Siis se on millistosu eka. Niin. Mutta on Niko vaan eka. Joo, mä pelaan. Tässä nyt Niko puttaamassa 10 ringistä. Mä en oota, että täällä asettuu paikalleen tää. Nikon tässä ei käytännössä tarvii edes laittaa sisään, kun hän voi voittaa väylän leijappaamalla alle. Ja niin hän tekeekin. Fiksusti pelattu Nikolta. Hieno piste, sieltä kurotaan. Tässä on nyt Janne pelivuorossa. 10 ringin rajoilta puttaa. Todella tärkeä putti. Sepolla on aika lailla yhtä pitkä putti tuolla. Janne pääsee puttaamaan pienen myötätuuleen. Siitä lähtee putti ja keskelle koria. Todella varman näköinen putti Jannelta. Janne on pelannut tänään tosi hyvän näköistä peliä. Sepolla tuo tuulen suuntaan vähän vasemmalta oikealle, joka voi vähän hankaloittaa tätä puttia. Noin 8-9 metrin putti jäljellä. Aivan loistava putti sieltä Sepolta. Todella tärkeä pelin kannalta. Pystyy tasoittamaan tämän väylän. Niko, ensimmäiset 9 väylää pelattu ja Niklas tossa johti 2 ja sait nyt kurottu 1 heiton kiinni. Mitkä on fiilikset tänään ollut? No ei, tässä on vaan pelailtu, että en mä sillä ole omalla tekemisellä yhtään väylää hävinnyt, että Nikke on pelannut hyvin. Ja semmonen laji tää on, että molemmat pelaa omaa peliä. Sitten se kumpi pelaa paremmin, niin yleensä johtaa tai voittaa. Jees, ei mitään. Tsemppiä loppukierrokselle ja katsotaan kuinka käy. Joo, kiitos paljon. Eli nyt tullaan täällä väylällä 10, joka on nyt pidennetty tuosta normaaliväylästä noin 20 metriä. Ja tuossa reenikässillä pähkäiltiin Pietarin kanssa, että olisi vähän bonus birdie, mutta niin, ne pelaajat sai vaan tämänkin näyttäen tosi helpolta ja kaikki laittoi melkein birdin sisään tästä, että katsotaan kuinka nyt käy. Nähdään tuohon sun taakse. Jep. Niko lähtee tässä nyt täällä PD2 heittämään varmaan kämmen heittoa. Täältä tuohon vasemmaan käppiin. Todella kovan näköinen heitto. Vähän vasempaan reunalta hyvän pompun, mutta jää tuohon kiinteelle korin paikalle. Siitä pystyy tuosta 20 puttia hakemaan. Kyllä tässä Nikke nyt pystyy ihan huoletta lähteä hakemaan tuonne korille. Niklas Anttila vähän jänkkää niin sanotusti tonne vasurin, jättää kimmokkeen oikealle, jää tommoseen paaripaikkaan 35 metriä ehkä. Hyvin samassa Nikon kanssa. Seppo lähtee pelaamaan kämmenheittoa, osuu todella hienosti. Nyt haetaan skippiä tosta hienosti. Meneekö jopa, ei ihan koriin mene, mutta todella lähellä. Todella hieno heitto Sepolta. Janne Hirsimäki tunnetaan vahvasta kämmen pelistä ja sinne se menee vähän kiinteän koripaikalle, joutuu ehkä paaria pelaamaan. Tässä nähdään Sepolla Väinön etuisin jälkeinen banaani kädessä. Joo, Väinö keksi banaani. Perhana. Väinö kuulemma keksi banaanin. Joo, Väinö banaani Mäkelä. No niin, saavutaankin tänne Niklaksen
avauksen luokse. Hieman hankala. Oksat roikkuu aika matalalla, mutta mä uskon, että Niklas tästä saa vielä pelattua jonkinnäköisen yrityksen tuonne koria kohti. Ei ollut PT Tomekki ihan hirveän väärässä, kun sanoi, että 35 metriä olisi korille. Se on aika lailla semmoinen mitta tässä. Tunnetusti PT Tomekilla tarkkaavaiset silmät. Nikke lähtee tämän hänen luottokiekon Gatorin kanssa heittämään tästä tämmöistä patent bending heittoa. Siinä on oksat tosi matalalla, joten vähän tämmöinen low ceiling heitto tarvitaan. Sieltä varmaan näköisesti ottaa ihan hirveän kokoisen skipin tosta. Jää tonne 5 metriin. Nikolla on siinä nyt tää P1 kädessä, joka liitää vähän pidemmälle. Luultavasti haetaan tuommoista spinny floateria sisään. Ja siitä lähtee Nikon. Ja siellä on kyllä tuulinen toi greeni. Ei pääse kiekko feidaamaan ollenkaan. Ja luultavasti pojat pelaa tasan tän väylän. Niin, Sepon avaus on siis päätynyt 6 metriin. Jannella on nyt pakko hyökätä. Ja sieltä Janne lähtee koettamaan, mutta vähän jää kyllä. Sepolla on nyt se mahdollisuus ottaa ja laittaa peli 1-0. Kyllä, Sepolla on nyt mahdollisuus kuroa yksi pinna takaisin tässä. Katsotaan saako Seppo pidetty hyvää puttipeliä yllä. Hän on 3 hyvää puttia laittanut sisään jo. Ja kyllä, varman näköisesti keskellä korea ja kuroo 1 pisteen. Eli tosiaan 1-0 Janne ja Sepon välillä. Niko nostaa siitä varman näköisesti putin. 3 Nikolle. Ai. Tämä on nyt se ensimmäinen missi Nikaksella 2 viikkoon. Valitettavaan kohtaan tulee. Niko tasoittaa pelin. Peli on siis muuttumassa hyvinkin jännäksi. Niko ja Niklaksen välinen ero on kuroutunut täysin nolliin. Peli on siis tasan. Ja Janneella ja Sepollakin on enää yksi väylän voitto. Erottaa heidät toisistaan. Todella dramaattisia käänteitä nähdään nyt täällä koko ajan. Kyllä täällä näköjään näitä eroja voi tulla. Nyt alkaa tuulikin yltymään täällä pikkuhiljaa, joten se tuo pelaajille lisää haastetta tähän hommaan. Kyllä, ja tätä me odotettiinkin, kun lähdettiin tätä reikäpeliä pelaamaan. Väylä 11, vähän niin kuin Aninkaisten signature-väylä. Heitään täältä Luolavuoren päältä todella hienosta maisemista. Ja nyt on kyllä niin kova vastatuuli, että tämmöistä ei harjoituskerroksella nähty. Että saa nähdä, miten pelaajat lähtee tätä lähestymään tätä väylää. Todella haastava väylä. Niko ensimmäisellä tiellä laittaa todella ylivakaata kiekkoa, kääntää yli, mutta luulisin jäävän kyllä peliin, että ei varmaan häviä tolla heitolla mitään tällä väylällä. Niklas Santtila lähtee hakemaan vähän safetyn päälinjaa, tommoista hyseriä tuolta oikealta. Todella vakan kiekon valitsi ja se kyllä palkitsee tässä kohtaa. Seppo laittaa todella ylivakan D1 sinne, että ei kestä tätä tuulta, mutta jää tonne peliin kuitenkin. Tekee nyt tämä tuuli erittäin haastavaksi tämä väylä, jollei tämä nyt valmiiksi ollut jo haastava. Kyllä. Janne lähtee tällä griplock-kiekolla kovan hyssän heittämään. Mahtaako riittää heittopituus tossa? Se menee kyllä auttiin valitettavasti. Tämä on se väylä, jossa nähdään niitä eroja ihan varmasti.
Tätähän me puhuttiin ennen kierroksen alkua, että tää tulee todennäköisesti olemaan ykkösväylän lisäksi ja myös 17 väylän lisäksi se väylä, missä erot tehdään. Luultavasti haastavin väylä tulee olemaan, varsinkin tämmöisellä tuulella. Tämä on käytännössä mahdoton saada. Onko tämmöisiä kiekkoja tehty, mitkä kestää tätä tuulta? Jannen avaus päätyy auttiin ja hän joutuu jatkamaan drop zoneilta, mikä on tämä normaali kiinteä 11 väylän tee-paikka. Janne lähtee tässä kämmenellä, mutta sekin päätyy pahasti auttiin. Siinä taas vasta tuli teppaset. Tässä reikepelissä jos pelaa yhden väylän kokonaan ihan surkeasti, niin se nyt ei välttämättä maailmaa kaada, koska tässä on vain 1 piste jaossa, että ei koko kierros ole vielä pilalla tuossa kohtaa. Ei todellakaan. Niklas Santtilan avaus päätyy tänne väylän oikean reunaan ja pääsee täältä pelaamaan tuommoista Anheuser hakee rolleria itse asiassa. Ja todella hyvään kulmaan menee. Se on ehkä vähän liian aikaisin kaartaa tonne oikealle, mutta se on kyllä luultavasti ihan paikoilla vielä, jos hyvän heiton saa aikaiseksi. Niko avaus päätyi tähän kiinteästä avausheittopaikasta 10 metriä eteenpäin tähän vasempaan reunaan. Tästä on noin 200 metriä vielä korille, että varmaan Niko lähtee tästä 4 pelaamaan. Tarkoitus olisi nyt saada heitetty tonne vähän oikealle kartava heitto tonne pitkälle. Tästä on sit hyvät jatkopaikat korille. Elää kutsaa ainakaan. Ai. Kiekko kääntää hieman yli. Niin sanotun cut rollin. Joo, siinä varmaan ehkä vähän jäi toi heitto matalaksi ja tuulikin ei yhtään tässä tilanteessa auta, niin painaa sen tohon alas ja trollaa tonne vasempaan auttiin. Niko pääsee sieltä sitten jatkamaan 4. heitolla. Pystyy vielä 5 pelaamaan tässä. Jäädään tähän jauta. Seppo lähtee pelaamaan tuolta puitteen yli. Joo, Seppo avaus oli jäänyt tänne oikeaan reunaan väylältä ja aina paras peli mahtaa näköjään olla tuo, että heidät tuolta oikealta puitteen yli, niin sieltä pystyy vähän oikaisemaan. Katsotaan mihin jäi ja varmaan luultavasti jää ihan paikoille, 4 pystyy tuolta pelaamaan. Jannen 2 ensimmäistä heittoa päätynyt auttiin ja lähtee 5. heitto täältä. Matkaa vielä korille 150 metriä. Tulee maailmankaikkeuden toiseksi hienoin heitto. Vähän liikaa tuohon oikeaan laitaan ja ottaa noihin puihin ja siitä jää vielä lähestyminen korille. Että Aika lähellä varmaan. Niin sinne mä kyllä oikeesti hain. Se heitti tosta noin 90 metriä varmaan korille vielä matkaa. Ja tosiaan tää pelasi tossa eilen reenikierroksella tää väylä 1 yli paarin. Vaikka ei tullut yhtään, niin nyt huomattavasti että tulee vielä isompia lukemia, kun toi tuuli tuli peliin mukaan. Tämän pitäisi vähän feidata. Siinä kameramiestä päin melkein osuu. On 15 metriä varmaan korin oikealla, että siinä pääsee vielä bogia seivaamaan. Niklas Santtila on puolestaan 2 heitolla päässyt tähän näin aukon läheisyyteen ja tässä on vähän haastava lähestymisheitto vielä jäljellä. Niklas lähtee heittämään tuosta
puiden läpi. Joo, varmaan ottaa ylivakan kämmen kiekon tähän ja koettaa vähän sellaista S-mutkaa heittää tohon. Sä saattaa nyt hieman liian paljon kulmaa siihen ja vähän jäi heitto myös matalaksi. Siihen jää nyt tommonen, pitäisikö siihen 20 metriä matkaa. Joo, tää on nyt aika jännä toi Niko ja Niklaksen pari, niin molemmat voi olla, että pelaa vielä tasan tämän väylän. Siinä nähdään nyt ehkä jos jotain pitkiä putteja nähdään, niin voi olla pisteen arvoisia. Janne Hirsimäki laittaako kolmannen autin tähän. Aika lähellä on. Luulen, että tää väylä meni kyllä Sepolle. Mutta kuten sanottiin jo tuossa aikaisemmin, niin välttämättä se yksittäinen väylä, niin sillä ei pelin kannalta niin suurta merkitystä ole kuin ihan perinteisessä frisbeegolfissa. Kyllä, juurikin näin. Ja nyt on Seppo täällä 50. Sepolla lähtee nyt 3. heitto tässä. Että Seppo lähtee tämmöstä 50 lähäriä painamaan tosta PA1 ja hienosti sinne korin tuntumaan. Luultavasti paarin tästä Seppo pystyy pelaamaan, mikä voisi jopa laskea birdiksi tällä väylällä. Mm-hmm. Niklas käy siellä vähän katsossa, mihin Nikon heitto on päätynyt ja sen mukaan varmaan lähtee pelaamaan tätä seuraavaa heittoa. Puiden keskellä tuule on vähän tyyntynyt. Tommosen pienen runi antaa kyllä Niklas, eikä ollenkaan hullumman näköinen. Paljon mulla oli? No ehkä 11, 12. Janne sieltä pelaa nopeasti. Luultavasti tuolla Jannen putilla nyt ei ollut hirveästi merkitystä. Joo. Seppo tästä varmaan pelaa 4 ja Jannelle tulee Other. Eli varmaan joku tripla tai jopa +4 täältä väylältä. 11-12. No mitä? Mä otin vähän enemmän. Tää olisi nyt Nikolle todella tärkeä putti. Tätä on pakko lähteä runamaan nyt, koska tämä on 5. heitto ja Niklas ottaa tosta luultavasti 5 myös. Ja sieltä lähtee nosto putti vähän vasurista ohi, valitettavasti. Janne antaa siitä Gimin Sepolle ja Sepolle 1 pinna. Ja näin Niklas ottaa 1 pisteen myös ja menee takaisin 1 johdon johtoon. Yhden pisteen johtoon, kyllä, hyvin sanottu. Yksi johto löytyy nipusta. Niklaksella nyt 1 johto. Väylä 11 pelattu, joka nyt on tämä haastavin väylä. Siinä nähtiin heti eroja. Seppo ja Janne on nyt tasan tässä näin. Seppo on kuronut 3 heiton päästä tasoihin ja nyt Niklas otti taas 1 heiton eron, eli Niklas johtaa Nikoa 1 heitolla. Ja aika jännäksi menee tämä. Tilanne elää jatkuvasti. Lähdetään seuraamaan. Leggo. Eipä tullut. Ei mulla mitään hyvää väylystä tämmösen tuulesta. Tää vetää varmaan sitä. Niklas avaa väylän 12 aika hyvän näköisenä late flippinä. Wow. Tämä on vähän semmoinen väylä, että ei varmaan ihan hirveästi eroja nähdä. Luultavasti pelataan aika paljon 3 tällä väylällä. Niko lähtee tämmöisellä
kämmen hyserflip heitolla. Todella hienon näköinen. Vähän ehkä feidaa liian aikaisin, mutta kyllä sieltä pääsee vähän koittamaan varmaan. Niin kuin siinä itsekin sanoit, että joku putti sieltä varmaan löytyy. Jäi Sepolla vähän tuohon vasempaan reunaan ja jää tuohon 50 metrin päähän tiistä. Olisi Janne Hirsimäellä iskun paikka tässä. Janne lähtee todella ylivakalla kiekolla heittämään tämmöstä kämmen antsakulmaa tohon. Ja Tässäkin tapahtui nyt se, että kiekko lähti niinku feidaamaan liian aikaisin. todella liian aikaisin, mutta tässä voi olla, että molemmat pelaa sen kolmosen, josta puhuttiin. Joo, Sepolla on tässä nyt todella haastava lähestymisheitto tulossa. Noin 90 metriä ja tuolla puun juuressa sieltä ei välttämättä pääse kauhean hyvin heittämään. Katsotaan, miten Seppo tästä selviytyy. Heitto lipsahtaa tuonne väylän oikeanlaiden puustoon. Sieltä voi olla aika haastavaa päästä puttipaikalle. Sepolta vähän tulee sieltä ärräpäitä suustaan. Saa nähdä, mihin tämä Jannen avaus on päätynyt. Janne nyt järkkää tää uudestaan tää. Nyt onko Jannella repuinventaario? Nää oli Excelissä nää kaikki paikat, missä ne on. Joo, mutta tää ei oo pitänyt nyt, mun kädi sekoittanut. Excel, siellä on käden vika. Se on se B29-solu, niin se on nyt... Siellä on luultavasti, veikkaa, että tää mittalaaseri on nyt hukassa, kun täällä jotain etitään. Täältä löytyy. Mittalaaseri löytyy taskusta. Onko tässä nyt kommunikaatio kädin ja pelaajan välillä nyt jotenkin katkeilevaa, koska mittalaite on ollut koko ajan taskussa. 4 metriä pitkä. Yes. Kaikki yhden pullon takia. Se on Seppo latailemassa kolmatta heittoa. Varmaan ihan... Voi olla, että jopa lähtee yrittämään tätä heittoa sisään. Se on todella paha tuuli tuolta oikealta vasemmalle. Kato, painaako se? Ja yhtäkkiä pääsee tuuli alle. Todella pahasti pyörii tää tuuli nyt Aninkaisissa. Siinä Seppo varmaan vähän odotti, että tuuli olisi painanut se alas, mutta yhtäkkiä lähteekin nostamaan sitä. On siinä aivan pieni postiluukku, mihin kiekko pitäisi laittaa. Niko lähtee luultavammin tätä yrittämään kuitenkin. Siitä putti lähtee. Siinä oli ihan hyvä runi tosta paikasta. Siinä Nikokin itse vähän päivitteli, että vitsi kun olisi laittanut kohti koria, niin se olisi ehkä saattanut sinne mennäkin. Se olisi saattanut mennä, se olisi heittänyt kori. Jannella lähtee sieltä kämmeneen. Oi. Disclaimer, en yrittänyt. Eipä yrittänyt. Niklas on siis... Onko avaus on päätynyt noin 12 metriin. Todella komean avausheiton sai Niklas tähän heitetty. Menee jopa 12 metriä pitkäksi korista. Katsotaan, saako Niklas tän laitettu nyt sisään. Se olisi pistearvoinen putti. Sieltä lähtee putti ja siihenkin tuuli pääsee kyllä valitettavasti mukaan. Nikolta todella tärkeä putti siihen, tasoittaa väylän Niklaksen kanssa. Siinä jotain naureskelee vielä perään. Varmaan naureskelee, että olipa hyvä putti. Kyllähän minä tämä osaan. Janne Hirsimäki, Seppo tuossa kurosi 3 heittoa, 3 pistettä äsken takaisin ja nyt
sait 1 pisteen otettu vielä eroa takaisin. Mitäs nyt, mitkä fiilikset on? Ihan luottavainen edelleenkin, että tuossa oli se yksi väylä vähän meni roimimiseksi. Mä halusin siinä vähän niin kuin tykitellä, vähän irrotella. Tuossa tulee pari kovaa foreväylää, niin vähän ehkä halusin vaan irrotella siinä. Että... Joo, se on hyvä laittaa yhteen väylään kaikki huonot heitot sit. Niin... Juu, näin mä sen ajattelinkin. Se on tässä reikäpelissä, se ei oikein haittaa, vaikka ottaisit 8 sille yhteen ei väylään. haittaa, että kyllä niinku Sepolla on ollut kausikin vähän semmonen, että se on vähän taistellut aina siinä sanotaan, että koko kisassa ekalla kierroksilla, mutta se aina nostaa loppuun päin sitten pelin tasoon, niin kyllä mä odotan, että tästä saadaan aika tiukka loppu kyllä aikaa. Että... Toivotaan katsojenkin puolesta. Joo. Niin tsemppi loppukierrokseen. Niklas Santtila ensimmäisen heittovuorossa näyttää todella hyvältä ja ottaa skipin sinne korjalle. Tää on varmaan ihan millissä. Menikö? Niko lähtee taas vähän hitaammalla kiekolla. Tosi hyvin laskee tuo kiekko tosta ja sinne se menee rinkiin. Niko painaa MD5. Vähän sinne. ehkä jopa liukastui tiillä, nähän siltä näytti, mutta hyvin se kiekko sinne lentää silti. Janne heitto osuu vasemman puolen puustoon. Matkaa korille jää kyllä aika reilusti vielä. Sepolla on tässä mahdollisuus tasoittaa peli taas jälleen kerran ja ai, hyvän näköinen heitto, mutta tuolla noita puita on niin paljon, että valitettavasti osuu yhteen niistä. Kyllä toi on aika yleinen, että siellä osutaan puuhun varsinkin tuolla loppupäässä. Joo, tää on todella haastava väylä, slouppaava tää tonne oikealle alamäkeen vähän ja haetaan vähän skippejä ja siellä on puita joka puolella. Ja... Se on just tuo viettävä rinne tossa noin, mikä tekee sen, että jos se kiekko lähtee rollaamaan, niin se ei pysähdy ihan hetkeen. Kyllä, ehdottomasti. Tässä on nyt Janne täällä 35 metrin hujakolla. Paha lähestymispaikka oli, tossa on niin paljon puita välissä ja osuu heti ensimmäiseen. Vielä pääsee heittää uudestaan. Vielä. Nyt Janne pelaa tästä keskeltä, vähän niin kuin jopa yrittää koriin ehkä tossa. Nyt olisi Sepolla iskupaikka ja tästä kun laittaa vaan korjalle, niin se riittää jo pisteeseen. Ja sen Seppo juuri tekeekin. Hyvin varmasti. Hienosti Seppo tasoittaa taas pelin. On tää todella tiukkaa vääntöä kyllä. Tää on edes takaisin mennyt kyllä aika pitkä aikaa. Siinä alussa Janne meinasi päästä vähän irti, mutta sieltä se Seponkin kone rupesi sitten vähän lämpenemään. Nyt on täällä meidän Discmanian kaverukset Niko ja Niklas on täällä molemmat birdie-putilla. Nikolla on tossa molemmilla tommonen 8 metrinen putti. Niklas on vähän pitkänä. Siinä oli jopa vähän pientä holarihakua tossa avauksessa. Ai, se on jo toinen puttimissi kierrokseen. Ja Niklas siinä vähän valittelee, että siinä olisi ollut joku oksa jäissä. saattaa olla, joo. Nyt on Nikolla sit mahdollisuus ottaa tästä 1 piste. Ensi väylällä uudestaan sitten. Harvinaiset missit tulee kyllä molemmilta pelaajilta ja joutuu tyytymään tasaa peliin tähän väylään. Näitä ei kyllä usein näe näiltä herrasmiehiltä. Olisiko ottanut liidin? Olis. Ollaan nyt 13 väylää pelattu ja teillä on todella tasasta vääntöä tässä ollut. Mites teidän puttipeli on sujunut? No, eikä siinä mitään. Äsken laitettiin tommonen työtapaturma. Joo, näitä sattuu. No jos 100 puttia laittaa häkkiin, kyllä niin sitten 1 osuu ehkä yläpantaan joskus. Niin.
Huono tuuri. Annetaanko se nyt anteeksi tämän kerran ja laitetaan seuraavaan putit sisään. Juu, peli jatkuu. Näin se on. Ei mitään, tsemppii loppukierrokseen. Kiitos. Kiitos. Osana monipuolista frisbeegolfin fysiikkaharjoittelua käytän apunani fysiikin tietotaitoa. Joten jos sä haluat treenata niin kuin ammattilainen, tsekkaa verkkokurssit osoitteesta powergrip.fi. Let's go! Juha taas tässä, moi! Muistutuksena www.leadcard.fi. Sieltä voit ostaa katseluoikeuden, jolla voit katsoa vaikka koko kauden kerralla ilman mitään mainoskatkoja ja samalla tuet sekä pelaajia että tätä meidän tuotantoa ja mahdollistat seuraavan kauden tekemisen. www.leadcard.fi. Ollaan väylällä 14. Tää on tämmönen pieni kämmen neppi. Siinä vähän nyt Niklaksella menee tuohon oikealle puille. Ja Käy kuitenkin ihan hyvä tuuri, että se pomppaa tuonne väylän puolelle sieltä. Joo, siinä nyt, jos Niko nyt laittaa kori alle, niin tässä voidaan nähdä aikamoista puttiyritystä Niklakselta. Rättön poika lähtee sitten MD5, pistääkö suoraan mukiin tänne? Vähän pitkäksi. Siellä on putilla kuitenkin. Seppo suosii myös tätä kämmenpeliä. Nyt aika ottaa vähän huonon pompun. Se olisi voinut kyllä pompata enemmän tonne oikealle, mutta ei se kyllä huono heitto ollut. Ei todellakaan. Kyllä tossa on vielä putilla alla ihan helposti. Ja siinä Janne myös osuu vähän oikean reunan puustoon, kimpaa taas sitten vasemmalle puolelle. Toi on se yleisin virhe, mitä täällä väylällä nähdään, että se heitetään vähän liian early release ja se menee suoraan tuohon oikean reunan puihin ja siitä joutuu yleensä paarin pelaamaan. Joo, tosta on äärettömän hankala lähteä niin oikeasti hakemaan sitä puttia. Et siinä on taas alamäkeä sitten sen korin takana ja siitä jos menee ohi, niin se on kaukana. Mä luulen, että Janne ehkä lähtee tästä pelaamaan vaan korin alle nyt. Tämä on niin pahan näköinen paikka. Ei kyllä Janne lähtee yrittämään korin tästä. Voisin väittää, että olisi myös Ville Ahokas lähtenyt tästä yrittämään. Tässä on nyt Niklaksella tommonen 12 metriä alamäkiputti todella vaikealla greenillä ja Niko on siellä pitkänä 10 hujakoilla. Pystyykö Niklas tässä näin paikkaamaan edellisen väylän virheet?
Sieltä putti lähtee ja vähän matalaksi jää alarautaa, mutta tuo missio on se missio, jonka haluat tehdä tällä greenillä, että se ei kuitenkaan mene pitkäksi ja tule kun isoa paluuputtia. Ehdottomasti Kiekko jää tuohon paarille nostolle. Joo, ainakin varma paari. Nyt vaan sitten nähdään, että saako Niko hoidettua tästä yhden pisteen. Nikola kakkosringin putti ja sekin vähän matalaksi ja taas pelaa pojat tasan tämän väylän. Janne siitä joutuu nyt tyytymään bogiin ja tässä kohtaa Seppo voi laittaa hyvin mielin vaan korin alle ja ottaa paarin tästä ja pisteen kotiin. Ja näin Seppo tekeekin. Hieno suoritus Sepolta, taas yksi pinna sieltä. Tässä on nyt kaksi väylää. Eikö johtoa? Ottiko edellisen? Joo, 2 väylää ja Seppo ottaa molemmista pisteen ja siirtyy nyt johtoon tässä heidän välisessä kilpailussa. Discmanian pojat pelaa tasan taas tämän väylän. Tiimenkaverukset on pelannut tosiaan todella tiukasti. Todella samaan tahtiin koko kierroksen tähän asti, että näinkö on, että loppukierroksella asti pitää jännittää, että kumpi sen kauden sitten lopulta hakea. Tässä on vielä 4 väylää jäljellä. Niklas Santtila heittovuorossa johtaa Niko Rättyää nyt 1. Neljä väylää pelaamatta, joten todella tiukka taistelu on. Vähän tonne oikealle menee. Kiekko kääntää ehkä hieman liian yli. Löytyy tuolta oikean puolen puupensaasta. Nikolla on nyt mahdollisuus tässä ottaa tämä Nikken johto pois ja sinne Niko heittää putille. Niko antaa itselleen mahdollisuuden ottaa nyt se johto pois. Kyllä. Sepolla on 1 heiton johtoasema. Tai 1 pisteen. Saako Seppo annettu lisää painetta Jannelle tässä? Vähän kääntää sekin yli liikaa. Ja siihen samaan pusikkoon, missä Niklaskin, mutta ehkä pusikon etureunassa. Jannella on mahdollisuus nyt laittaa ehkä peli tasoihin. Matalan näköinen heitto, mutta pysyy hyvin linjassa. Tarvitaan vähän ilmaa. Kyllä se siellä putilla on. Jännäksi nyt menee, kun päästään tuonne puttikriinille. Mitä siellä mahtaa taas tapahtua? Kyllä nämä pojat osaa tätä peli laittaa aikaan jännäksi. No, vähän semmoinen paikka, että Janne eka pelivuorossa aika vajaksi jäi kyllä tämä Janne heitto. Janne pelaa tähän korjaalle. Sanoo yrittävänsä, mutta ei se siltä näyttänyt. Mamoilee 3 tästä. Tämä on tärkeä heitto Niklakselle, koska Nikohan on putti paikalla. Niko siellä paineistaa. Joo, itse kyllä heittäisin varan tästä puskan ulkopuolelta ja tuonne puskan alle menisin. No helppohan se noin 0,5 metriä pitempänä huudella sieltä. Tässä luultavasti Niklas hakee ihan lay-upia, tonne ei tästä pysty oikein runia antamaan.
Sinne 6-5 metriin. Sitten on Seppo puttivuorossa. Veikkaan, että Seppo pelataan kyllä ihan alle vaan. Ja fiksusti kyllä joo. pelaa siihen. Siinä on niin tiukka toi OB tuossa greenin tai korin takana, niin ei tossa ole mitään järkeä yrittää. Nimenomaan pidetään peli tasoissa tai väylätasoissa. Johto on kuitenkin yhden väylän verran. Tämä on muuten oikeasti ihan niin on. Nikolla tässä nyt mahdollisuus ottaa piste kotiin. Lähtee yrittämään taas vähän matalaksi. Nyt pitäisi napsun verran saada korkeampia noi poit, että ne pystyy menemään sisään tuonne koriin. Luultavasti tässä nyt kaikki pelaa tasan tämän väylän. Nikolla on tässä vielä 3 väylää kuitenkin jäljellä. Kuten myös Jannella. Niklakselta. Hyvä ja tärkeä. Niklas Siivoselta paarin ja näin mennään 3. viimeiselle väylälle. Tasasta on. 3 väylää jäljellä ja todella tiukkaa peliä on täällä. Seppo johtaa 1 pisteellä Jannea ja Niklas johtaa Nikoa 1 pisteellä. Saa nähdä miten tässä käy. Jännäksi menee. Kyllä ottaa kyllä pahat pomput tuosta maasta. Todella reilusti tuonne väylän vasempaan reunaan. Tässä on nyt Nikola mahdollisuus painostaa vähän heittää tuohon kori alle, niin Niklas joutuu siinä kohtaa sitten yrittämään tuota puttiansa. Leveää linjaa lähtee, ei ollenkaan hullumman näköinen heitto. Aika pitkä. Mahtaako jäädä peliin? Siellä on kyllä todella pitkä heinä, se yleensä jää siihen. Seuraavana heittovuorossa Seppo Paju 1 heiton liidissä. Vähän tommoista suorempaa linjaa. Jää hyvälle paikalle. Siinä on pieni putti vielä jäljellä, mutta onneksi ei tuohon kukkaruukkuun sitä jäänyt. No, se olisi ollut hirviä. Tässä on nyt Janne Hirsimäellä paikka hyökätä. Lähtee hakemaan tuolta. Vähän sekin nousee ja jää vähän vajaaksi. Hyvin se kuitenkin kiekko lähti sieltä tippumaan taivaalta. Että... Vähän niin kuin viimeiset 3 väylää, niin tässä nähdään taas puttijännitystä. Kyllähän pojat pistää meille hienon shown pystyyn. Kyllä. Tässä on nyt Niklaksella kakkosringin putti ja kuulemma oli Nikon avaus mennyt auttiin, niin Niklas leijappaa tuohon korjalle. Niklaksella on tosiaan se yhden pisteen johto. Turha lähteä ottaa mitään ylimääräisiä riskejä tässä vaiheessa. Sepolla myös noin 12 metrin putti ja Janne on tuossa 7 metrissä, niin Sepon on kyllä pakko yrittää tätä. Ai. Hyvän runi antaa, mutta valitettavasti ei jää korin tämä. Joo, pikkusen paino tonne vasemmalle puolelle ja ketjusta pihalle. Nikolla sen nyt 6 metrin putti ja puttitasoituksesta tällä väylällä. Ai valitettavasti nyt missaa Niko. Tämä on nyt todella paha missi. Tässä Niklas ottaa taas 1 pisteen.
Jannelta hieno Ja putti. Janne tasoittaa pelin. Janne tekee tästä nyt todella jännän. Nyt ollaan semmoisessa tilanteessa, että Niko on kaksi heittoa takana, joten ei voi enää antaa yhtäkään tasapeliä edes. 2 perässä, 2 jäljellä. Nyt on Nikola full attack mode päällä. Joo, ei parane antaa enää yhtään ilmaisia. No niin, 2 väylää jäljellä ja Niklas otti tuossa just edellisellä väylällä 2 pisteen johdon Nikoon. Se tarkoittaa sitä, että Nikola pitää nyt lähteä todella kovaa hyökkäys näille 2 viimeiselle. Sepolla ja Jannella peli on edelleen tasan, joten tää menee todella jännäksi. Viimeiseen väylään asti täytyy poikien pelata aivan täysillä. Lähdetään seuraamaan. Niklas heittää aivan täydellisen avauksen. Tämä voi olla ratkaiseva heitto tässä pelissä. Todella hieno heitto Niklakselta. Eikä mä sit mitään midaria. Pakko heittää itekään. Anna mennä vaan. Niko jo vaihtaa tässä vähän nopeampaa kiekkoa käteen, koska Niko on pakotettu nyt hyökkäämään tässä kohtaa. Niko ottaa sieltä PDn käteensä ja lähtee sillä koittamaan vähän samantyylistä heittoa kuin Niklas. Vähän näyttää siltä, että olisi liukastunut tiellä Niko tässä. Oli vähän turha Hanna Janssoni kyllä tuo. No, hyvä, että silti vielä naurattaa tämä homma. Jannelta siisti heittokin. Pienesti jää tuohon puun viereen, eli ehkä vähän hankaloittaa seuraavaa heittoa, mutta aika lähellä sweet spottia kuitenkin. Tosta pystyy aika hyvin pelaamaan kovalla kämmenheitolla, joka Jannella on kyllä hyvä kämmen, niin hän pääsee kyllä tosta vielä hyökkäämään korille asti. Ja Seppo pienen paineen alla laittaa siihen loistavasti. Samoille paikoille sanotaan pari metriä eteenpäin. Nyt tippu pyyhä. Tiukkaa on. Saattaa olla, että tämä Niklaksen ja Nikon kamppailu on nyt tässä, mutta Seppo ja Janne. Tässä on vielä väylää jäljellä jonkin verran, että tässä voi vielä tapahtua mitä tahansa. Joo, ei sitä koskaan tiedä. Annetaan Nikon pelaa loppuun asti. Ei käy hakkaa sitä vielä. Heitäkö Tervosen itses tänne? Tervo käy siinä heittämässä itsensä Nikon luokse. Thanks. Sanotusti kovan luokan kädi. Niko kaivaa sieltä tämän maailman vanhimman ja alivakaimman Destroyer-kiekon ja nyt haetaan jotain todella uskomatonta heittoa varmaan. Ei tässä Nikolla oikein muuta mahdollisuutta enää olekaan. Niko siirtää PA1 siitä sivuun. Nyt voidaan nähdä kyllä Nikolta jotain aivan uskomatonta, koska hyökkäys on pakko tehdä ja tämä paikka on aika haastavan näköinen. Joo, ei todellakaan Niko vielä helpolla pääse tonne väylään eteenpäin. Tuossa on aika isosti tuota puuta tiellä. Hieman pääsee valuut tonne viettävää rinnettä pitkin tonne vasempaan reunaan. Selostaja down. Selostaja down. Eihän käynyt mitään. Hyvä. Tosiaan niin jää tosiaan juttu vähän kesken, niin Nikon heitto painuu hieman tonne vasempaan reunaan väylään.
Jannella tämä on todella tärkeä heitto nyt. Kämmenellä heittää sinne se jäävaran 20 rinkiin, se osuu siellä johonkin puihin, mutta pääsee tarpeen vaatiessa vielä yrittämään kolmosta. Ehdottomasti, ja tässä annettiin myös paine tuonne Sepon suuntaan. Seppo tässä lähtee nyt luultavasti rystyheittoa hakemaan tätä puiden yli. Kyllä, sieltä lähtee. Katsotaan, nappaako tuuli tähän miten mukaan. Aika hyvän heiton painaa kyllä sinne. Todella komea. Se on varmaan ihan putilla. Tässä nyt Niklas haluaa vaan saada tuonne korin läheisyyteen ja tällä luultavasti jo voittaa Nikon. Sieltä heitto lähtee varman näköisesti. Meneekö jopa koriin? Oi, aika. Mä luulen, että tää riittää kyllä Niklakselle todella hyvin. Niklas, onko jotain kommentteja heittää tästä? Oli pitkä avaus. Helppo heittää häristä, kun heittää noin pitkällä. Se oli hyvin sanottu siitä Niklakselta. Että kyllähän se niin kuin näin tässä. Niin jos tommosen avauksen vetää tuohon alkuun, niin kyllähän se lähestymisen helpoksi tekee. Todellakin, että Niklas tuossa niin kuin kahdella varmalla ja hemmetin hyvällä heitolla. Tässä kohtaa nyt Nikolla ei ole oikeastaan mitään muuta saumaa kuin vaan heittää vaan koria Tämän välin vika heitto. Heittää korin ketjuun ja toivoo, että se jää siihen. On se makea nähdä Nikolta semmonen pieni sentterin kolistelija. Ja oksiinhan se osuu. Joo, kyllä tää on nyt... Nikon pelit oli tässä. Hyvin luultavasti. Ei mitään suona uudestaan. No niin, nyt päästään sitten seuraamaan Janne. Tää on mielenkiintoinen. Kyllä Janne tän laittaa alle. Se on... Kyllä, Janne laittaa alle ja nyt Sepolla on mahdollisuus tässä ottaa 1 pisteen kaula tuohon viimeiseen väylään. Voidaan puhua jopa äärettömän tärkeästä putista. Todella tärkeä. Tää on kierroksen tärkein putti. Siellä Niko pelaa ekana. Joo. Niko laittaa nyt vielä ihan koko raha edestä näitä heittoja. Onko se mukaan 10? Seppo sinne laskee noin 11 metriä. Alle 10. Se onkin ringissä. Se on sitten 9,8 metriä. Eli jos Seppo tämän nyt laittaa, niin hän saa 1 pisteen kaulan tuohon viimeiselle väylälle mentäessä. Joten äärimmäisen tärkeä putti. Katsotaan miten käy. Sieltä lähtee ja ai taas millin päähän. Nancy. On tää dramaattista touhua kyllä. Tää menee kyllä, pojat pistää koko rahaa eestä tätä touhua. Vikalle väylälle asti. Toisaalta nyt Niklas. Niko sit viimeistelee pelinsä tältä erää ja Niklas ottaa siitä voiton kotiin. Ole mukava, kiitos. Hyvin pelattu molemmilta. Janne siivoilee siitä omat heittonsa pois. Samoin tekee Seppo ja Sirme viimeiselle väylälle. Mahdollinen ratkaisu, kun nähdään siellä. Toivottavasti, että keretään syömäänkin vielä tänään. Tosiaan Niklas otti siinä. Hyvä yritys, Niko. Hyvin pelattu. No niin, ollaan nyt 17 väylää pelattu ja te olette Janne Hirsimään kanssa tasan tässä näin. Viimeinen väylä, saariväylä. Tässä voi tapahtua kaiken näköistä.
lähdetkö varmoin otteen tähän heittämään? Millaista heittoa? No hyssee oikein kautta, että tähän pitää ottaa birdie alulla, että 2 birdiä tulee ja mennään jatkoväylillä. Okei, ei mitään tsemppiä vikalle. Tämäkin väylä harjoituskierroksellahan tuulta ei ollut lainkaan, joten tämäkin tietenkin muuttaa vähän ehkä pelaajien lähestymistä tälle vikalle väylälle. Ehdottomasti. Tässä on nyt aika kova vastainen tuuli. Tämä vaikuttaa kyllä varmasti noihin heittoihin. Janne lähtee tuolta oikean käden rystyheittoa heittämään. Ja pelin jää. Se on varmaan vähän pidemmällä putilla kyllä. Seppo pystyy tässä vähän paineistamaan, jos laittaa ihan tuohon korin juureen. Ehdottomasti. Missä oli se paine? Katsotaan mitä se Seppo lähtee vähän samanlaisella, vähän vakamaa kiekolla. Aika hyvän näköinen on ainakin. Mene pönttö. Ja kyllä, todella lähelle koria. Siinä annettiin Jannelle paineistus. Jannelle on nyt paine annettu. Katsotaan, sietääkö Janne tämän paineen. Onneksi Janne on monta kertaa tämmöisessä tilanteessa vikalla väylällä 5,5 metrinen putti, niin nämä on harjoiteltu. Tää vähän muistuttaa ehkä SM-kisojen puttia. Joo. Näitä on naulailtu. On naulailtu ja reinattu. Itketty ja naurettu. Ei et niin pitkällä varmaan ole mitä tuolta näyttää. Tuulihan se nyt päätti yltyä ihan sitten niinku viimeisen väylän kunniaksi ihan niinku huippuunsa. Tulee toiseen ryhmään mukaan tuolta. Ei näy. Oho, tässä vielä matka. Jannella. Nyt puhutaan niinku niistä isoista puteista ja kovan paineen alla suorittamisesta, niin nyt nähdään sitten Janne Hirsimäen osaamista siinä tilanteessa. Mitä siitä? Näköjään meni. Siellä oli Niko oli tehnyt pienen källi ja jättänyt omenan tuohon viimeisen korin päälle. Eetu Rantanen käy poistamassa sen heti. Nyt on todella paha. Vähän jopa vastainen kautta oikealta vasemmalta tuuli nyt. 8-9 metrin putti. Seppo on laittanut tuohon korin juureen ja katsotaan miten tässä nyt käy. Kestääkö pää? Ai, valitettavasti nyt Janne Hirsimäki missaa tän ja Seppo voittaa tän parivaljakon kilpailun. Menee jatkoon tässä kilpailussa. Ei mitään, hyvin pelattu molemmilta kuitenkin ja oli kyllä, sai pojat tän, teki hyvän jännitysnäytelmän tästä vielä. Todellakin tekivät, että jättivät ihan viimeiseen asti molemmat porukat, että kyllä jos tätä tahtia pojat jatkaa pelejä tämän viikonlopun aikana, niin kyllä tästä hyvä show tulee. No ehdottomasti joo. No niin, ollaan saatu päätökseen ensimmäinen kierros ja Niklas Anttila voitti Niko Rättyän. Se selvisi tossa tokaviikolla väylällä ja sitten Janne Hirsimäki ja Seppo Paju teki oikein kunnon jännitysnäytelmän ja ratkaisi vielä viimeisellä putilla tänne. Oli kyllä todella mielenkiintoista seurata tätä ja Seppo Paju meni nyt jatkoon tästä ja ei mitään, palataan seuraavan ryhmän kanssa sitten tähän astiaan taas takaisin. Kiitos. No olipahan jännittävät pelit. Kiitos paljon kaikille pelaajille. Mutta palataanpa hetkeksi vielä kierroksen jälkitunnelmiin. Ensimmäisenä penkkiin istuvat Niklas ja Niko. Niklas, otit tuossa otteluvuoto Niko Rättyästä. Onnistuiko sun mielestä pelikirjan toteutus just niin kuin olit suunnitellut? No ei se tänään kyllä lähtenyt ihan niin kuin ajattelin, mutta ei se huono voittaminen aina kivaa ja eikä siinä eteenpäin. Niko, ratkaisu venyi aika myöhäiseen vaiheeseen 17 päivällä. Jääkö jotain hampaankoloa? No ei, siinä lopussa tuli pari puttimissiä, millä olisi ollut chanssi kääntää vähän peliä, mutta niin se yleensä ratkoutuu. Ratkeaa! Itse! Menikö hyvin? Niin se yleensä ratkeaa tässä tiukassa pelimuodossa, niin toisen virheisiin tällä kertaa mulla.
Niko, sun osalta pelit loppu nyt tähän päivään, mutta lähdetäänkö huomenna tsemppaa pojat voittaa? Joo, tietenkin. Meidän piti Kuopion auto ottaa se voitto, niin eikö niin? Näin se on. Niin, matkalla tosiaan puhuttiin, että Kuopioon tuleva auto, niin sieltä löytyy voittaja. Nyt se näyttää siltä, että Niklas... Se ei mun harteille nyt. Ei se teidän osalta. Me puhuttiin eilen, että jompikumpi putoahti ekana, mutta ei se niin, mitään. Se oli puhetta siitä. Kiitoksia pojille ja Niklas, me nähdään huomenna ja Niko, me nähdään ensi vuonna. Ihan huomenna, kiitos. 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 Tänään pelattiin kusen erilaisilla formaatilla tuota frisbeegolfia kuin yleensä. Vaikuttiko se sun valmistautumiseen millään tavalla? Ei, mulla oli hyvä fiilis lähteä pelaamaan ja se formaatti on mun mielestä hauska, kun siinä voi vähän, vaikka tulee joku virhe tai muuta, niin lähtee vähän hullummalla heitolla paikkaan sitten. Ei tarvitse aina pelata golfia, voi pelata yksittäisiä heittoja myös. Joo, reikäpelissä on hyvin tyypillistä just se, että pystytään lähteä sitä väylää oikein hyökkäämään. Reikäpelissä tilanteet elää hyvinkin paljon, siinä saattaa isoikin eroja tulla ja muutaman väylän sisään ne kapenee. Tuntuuko susta jostain vaiheessa siltä, että tää peli on varma vai pelataanko aina loppuun asti? Mun mielestä oli tosi tasapainoinen kierros mulla ja Niklaksella, että se oli pitkään sillä, että Niklas otti se ekaan väylä ja sitten se meni tosi kauan niin kuin 1-0 tilanteessa. Ja sitten oltiin tasaankin hyvin lyhyen aikaa yhden väylän verran. Mutta se oli niin kuin koko ajan siinä oikeastaan niin kuin mun mielestä hyvin tasapainoinen kierros. Et lopussa sitten vähän nitkahti mun osalta ne virheet sinne, että kyllä Niken kanssa puhuttiinkin, että ihan kumpi tahansa olisi voinut tänään voittaa, kun olisi vaan pelannut siellä hyvällä tasolla. Eilen illalla me juteltiin omassa huoneessa ja sä sanoit, että ei ole ihan semmonen ykkösolo fyysisesti, niin vaikuttiko se tämän päivän suoritukseen? No, sanotaanko näin, että yöllä mä heräilin siinä pari kertaa ja oli semmonen fiilis, että toivottavasti mä pystyn niinku pelaamaan tänään. Mulla kävi jopa mielessä, että se olisi tosi ikävä, jos en niinku pysty, mutta kyllä mä vaan päätin yöllä, että mä herään terveenä ja melkein heräsin terveenä. Et vähän pääkipeä ollut ja semmonen heikko olo, mutta kyllä tästä ei se niinku vaikuttanut pelaamiseen. Golfia kyllä voi heittää, vaikka on vähän maha kipeä. No seuraavaksi lähdetään syömään. Onko jotain tiettyä ruokatoivetta? No ehkä pihvi. Meneekö piivi medium rareena, plussana vai kypsänä? Mä oon yleensä ottanut medium well. Se on niinku meikäläisen juttu. Onko se sama asia kuin medium plus? Se on vähän niinku semmonen kypsä, mut vähän niinku sisältä punainen. Kuten mediumille hyvin tyypillistä. Kiitos Niko. Well done. Täytyypä minunkin kokeilla tuota medium well-pihviä. Mutta Seppo ja Janne, kuinka teillä meni kierros? Voitit Jannen tossa reikäpelissä. Onnistutko mielestäsi pelikirjan toteutuksessa? Alku oli hidas. Ei nyt sellainen, että siinä olisi tapahtunut mitään erityisen huonoa. Janne onnistui vaan mun mielestä aika hyvin. Siksi mä jäin 3 aika aikaisessa vaiheessa. Ei sellainen mitään. Että odotin vaan sitä hetkeä, että peli kääntyy mun osalta. Ja sitten kun se kääntyi, niin on tosi tyytyväinen, mitä se lähti rullaan. Ja mielestäni pelasin ihan kohtalaisesti, että siellä oli jonkun verran huonoa, mutta tosi paljon positiivista. Varsinkin se, että sain käännetty sen peli 3-0 tilanteessa, niin on tyytyväinen kyllä. Joo, Janne, Seppo sanoi tuossa justiinsa, että 3-0 olit joholla. Jäikö sua nyt jokin tietty siinä omassa pelissä harmittamaan vai oliko vastustaja vai yksinkertaisesti parempi? Seppo oli parempi. Tiesin sen, että yleensä Seppo, jos se lähtee hitaasti liikkeelle kisat tai kierrot, niin yleensä loppuun kohti kiristää. Ja mulla oli melkein itse asiassa melkein neljä ennen nelosväylä. Kyllä. Sen jälkeen tuli vähän semmoinen vaihe siinä, mä totesin jälkikäteen, että mä olisin pitänyt varmaan syöneen, koska mulla lähti vähän niin kuin fokus. Seppo, huomenna pelataan finaalipaikasta. Ootko jo miettinyt mahdollista pariasi? Ei tarvitse tietenkään paljastaa vielä tässä vaiheessa. Ihan sama oikeastaan, että hyvin pitää pelaa. Että kuka tahansa voi tässä vaiheessa liekittää ihan mitä vaan. Silleen nyt sellainen ei ole mitään väliä. Hyvä matsi. Joo, kiitos matsista. Se päätyy vasta. Todella. Pienestä voi olla pelit kiinni.
kuunnellaanpa vielä pudonneiden pelaajien mietteitä kärkikorttitapahtumasta. Janne Hirsimäki. Paikalla. Leadcard 2020 on nyt taputeltu, niin mitä mieltä olet tästä konseptista? Tässä oli tosi paljon hyvää. Tää oli oikeesti mukava tämmönen kettyketer tällä porukalla, jolla me nyt kisataan muutenkin. Niin tykkäsin erityisesti tästä ajankohdasta, että tähän kauden loppuun. Vähän niin kuin, että työdään kausipakettiin. Reikäpeli on tosi mukava pelimuoto ja ehkä mä olisin kaivannut vielä sitten aikaisin pudonneena, niin olisin ehkä kaivannut vähän jatkopelejä siihen itselleen. Toiset tuntuu olevan väsyneitä, mutta mulla olisi ehkä virtaa riittää. Nuorena kaverina. No, nuorena kaverina. Kyllä mä tykkäsin. Aivan älyttömän mukavaa. Junnoja on kiva katsoa, kun niillä on into päällä ja hauskaa on, niin se on mukava. Mä huomaan, että mä oon jo ihan kaikista jutuista pikkasen jo sivussa, mutta se on ihan ok. Mitä olisi voinut tehdä vielä paremmin tämän konseptin kanssa? No niin kuin mä sanoin, niin jatkopelit niille, jotka olisi pudonnut. Ja mukava nähdä, minkälainen sit lopputuotoksesta sit tulee. Mutta mä luulen, että siellä jäi aika moni semmoinen pikku keskustelu, mikä mua kiinnostaisi, että kun lähdetään tiitä esimerkiksi eteenpäin, niin huomasin, että mikkikaverit jäi tekemään haastattelua tai jotain. Siinä kohtaa kävellessä caddy ja pelaaja jutteli ihan älyttömästi, että ne olisi ollut mielenkiintoista saada siitä mukaan. Se helposti oltiin niin kaukana siitä kuuluvuusalueelta, että siinä ei välttämättä ihan kaikkea napattu mukaan. Että jos siitä olisi saatu niin kuin kaikki pienetkin poiminnot sieltä pikkujuttu, koska sieltä tulee ihan mielenkiintoisia juttuja, että mitä ne kaverit siinä käy läpi. Mua ainakin itse olisi kiinnostunut, ehkä moni muutkin. Mites toi pelaaminen? Ootko tyytyväinen omaan suorittamiseen? En ole missään nimessä. Mä luulen, että tämä myöhäinen kausi toisaalta pääsi näkymään siinä omassa pelaamisessa. Mä en päässyt ihan semmoiseen zoneen, että päätavoitteet oli jo saavutettu ja vähän ehkä niinku kunto-ohjelmassakin on repsahdettu tässä ennen tätä tapahtumaa. Niin huomasin, että en saanut pysytettyä itteen ihan samanlaisena. Yritin kovasti, mutta sitten unohdin tankata itteeni tarpeeksi. Niin sitten pääsi kyllä oma nuppi pääsi itteni kanssa taistelemaan. Kyllä mä aion ensi kerralla vähän paremmin. Joo, todella lähellä siinä käytiin. Ratkesi teidän pelit siihen viimeiselle väylälle silloin. Joo, ja sitten mulla oli siinä alussakin oli niinku pari niin helppoa virhettä. Mä olisin päässyt Seppoon 4 tai 5 eteen. Haluan, että siinä kohtaa olisi kuullut ne nakset. Sitten olisi voinut pelaa niin safetysti, että ei enää olisi ollut mitään ehkä Sepon tehtävissä. Mutta pienistä kiinni. Ja mulla oli oikeastaan ehkä tuuri, että mä sain Sepon siihen alkuun, koska Seppo on tällä kaudella parantanut koko ajan jatkokierroksilla peliinsä. Mä sain sen siihen alkuun, niin siinä oli kyllä mun etsikkoaika niin päästä siitä eteenpäin. Mikä oli parasta tässä viikonlopussa? No tää porukka, ehdottomasti. Tää porukka täällä. Tuolla kisareissulla, niin siellä usein niin meikäläinenkin omia aikataulujen takia, niin mä usein yritän tehdä sillä, että mä oon jossain tutuilla majoituksessa tai kotoota. Niin mä kuljen ihan aikataulujen ja oman yhtälön takia aika usein niin omiin reittejä sinne, aika usein yksinänikin sinne. Se on huomattavasti ikälit ja kisapaikalla näkee porukkaa, mutta kisamatkat on aina ollut parhaita ja tässä ehkä palasi vähän semmoiseen kivaa fiilikseen, mitä parhailla kisareissuilla jossain konopisteessä tai ollut, että kaikki on niin kuin majoittuu samassa paikassa eikä kaikki on levällään Airbnbissä jossain, missä sattuu. Kaikki on siinä samassa paikassa, on yhteistä tekemistä. Se oli ehdottomasti paras. Mikä oli herkullisin ruoka, mitä meidän ihana emäntä täällä väsäili? Vaikea poimia niistä mitään yksittäistä. Kaikki oli niin älyttömän herkullista. Ehkä se kala. Kala oli niin älyttömän hyvin suolattu. Mä tykkäsin siitä. Mitäs on nyt seuraavaksi vuorossa? Trilogy Challenge. Mä järkkään ensimmäisen Trilogy Challenge, mitä on ikinä järkännyt. Se on viikon päästä meillä Kaatiksella Vihdissä. Ja sitten on Nurmijärvi Disc Golf Experience golfkentällä. Väykän kutsukilpailu, niin siihen loppuu sitten frisbeegolf-kausi itseltä. Onko jotain off-season suunnitelmia ja ensi kauden touria mietitty yhtään? Kovasti yritin olla, että mä en uhoisa aiheesta, mutta kyllä mä aion tulla ensi kauteen sen näköisenä, että mä oon niin oikeasti urheilija eikä tämmönen minijutilat otetaan pois päältä. Ei uhota siitä sen enemmän. Onko jotain, ketä haluat nyt kiittää tästä viikonlopusta ja onko jotain, kenelle haluat lähettää terveisiä? Terveisiä ehdottomasti kotiin meidän perheelle. Mulla menee aika monta viikonloppua kesästä pois himassa, niin mä yleensä annan ne sitten talvella takaisin, että viikonloput talvella on käytössä sitten kotihommiin. Ja kiitos järjestäjille, Juhalle ehdottomasti ja Eetulle ja muulle Prodikin porukalle.
tunnettu pitkään, mutta tämä oli ehkä ensimmäinen semmoinen yhteisprojekti, missä on ollut oikein isolla tavalla mukana kaikille, jotka on ollut tässä tuotannossa mukana. Ja me halutaan totta kai kiittää suakin, että tulit tänne mukaan ja lähdetään tähän vielä pieni loppukysymys. Mikä on sinun motto? Koska ei voi olla liikaa kinukki. Kiitos. Kiitos. Kiitos paljon, Janne. Seuraavaksi Niko vielä kerran haastattelupenkkiin. Niko Rättyä. Leadcard 2020 on nyt paketissa. Mitäs mieltä olet tästä koko konseptista? Erittäin etuoikeutettu olo, että saa pelata täällä ja olla mukana tätä konseptia. Hyvä fiilis itselle pelaajana. Täällä on hyvä henki. Täällä on hyvä staffi. Kiitos heille järjestämisestä ja hyvä pelaajaporukka. Oli oikein mukava tapahtuma kaikin puolin. Onko jotain, mitä voisi parantaa tässä konseptissa? Vapaa ja härväystä ja muuta touhua, niin jäi paljon semmoista niin ihan kameralle suotavaakin materiaalia, mitä olisi voinut olla. Paljon siellä oli sitten semmoista, että onneksi ei ollut kameraa paikalla. Sitten tuohon pelilliseen puoleen, niin mitä mieltä oot? Miten suoriudut tuossa itse pelissä? No ei ollut ihan 100-pinnainen viikonloppu iteltä pelillisesti, mutta niin tää on semmonen pelin turnausmuoto, että vaikka olisikin 100-pinnainen, niin se voi silti jäädä siihen ensimmäisen päivään, että ei mulla ole mikään suuri pettymys ollut tää viikonloppu, että se on ollut mennä paremminkin, mutta vuosia tulee. Mikä oli parasta tässä viikonlopussa? Tykkäsin käydä pelaa. Mulla oli semmonen fiilis tänään, kun mä seurailin noita poikia semifinaalissa ja finaalissa, että mä oon siitäkin halunnut mennä heittää ja kisaan sinne. Että kyllä mä siitä elän, että parasta mulle oli kilpailumme. Mikä oli herkullisin ruoka, mitä meidän ihana emäntä täällä teki? Niitä oli niin paljon. Se lohi. Kaikki kehuu tätä lohta, kun itse en päässyt sitä maistamaan kiireen vuoksi, mutta seuraavaan kysymykseen. Tulevaisuuden suunnitelmia, sieltä on off-seasonin tulos ja ensi vuoden tourisuunnitelmia. Joo. Me lähdetään marraskuussa viettää semmoinen 1,5 kuukauden reenileiri paikkaan X. Johonkin lämpimään, missä pystyy sitä pieltreeniä ja lähipeliä harjoittelemaan. Sitten tullaan joulu ja uusi vuosi viettää Suomessa. Ja saman tien kun Amerikan portit aukeen, lähdetään sinne ja tavoitteena on pelata ei koko Jenkkitouri yhtä kyytiin, mutta suuri osa Jenkkitourista, isommat kisat, tulla kesäksi sitten pelaa Suomen Pro Touri ja sitten lähteä syksyllä taas uudestaan sinne. Mutta jos syystä tai toisesta ei Amerikkaan pääse, niin Euroopassa on hyvä touri, mikä tulee varmasti kierrettyä siinä sitten sen tilalla. Keitä haluat kiittää tästä viikonlopusta ja keille haluat lähettää terveisiä? Haluan kiittää kaikkia, jotka ovat olleet osallisena tämän tapahtuman järjestämiseen ja tietenkin Prodigyä siinä, että ovat ja NPDGtä, että ovat tätä kilpailun järjestämisessä olleet mukana. Kiitos heille. Yes. Me halutaan myös kiittää sua, että pääsit mukaan. Tämmöinen lisäkysymys vielä tähän, että mikä on sinun motto? Mennään eteenpäin. Yes, kiitos. Kiitos. Kiitos myös sinulle, Niko. Onneksi teidät molemmat nähdään vielä myöhemmissä jaksoissa, vaikka pelit loppuivatkin jo tässä vaiheessa. Seuraavassa jaksossa nähdään toisen ryhmän kamppailut. Vastakkain pelaavat Severi Saviniemi ja Väinö Mäkelä sekä toisena parina Samuel Hänninen ja Albert Tam. Mutta se seuraavassa kärkikortissa.